tämän webinaarin, joten tallenne tulee sitten meidän sivuille myöhemmin katsottavaksi. Chatissa voi esittää kysymyksiä puhujille. Mä yritän seurata tässä samalla vähän chattia. Ja kiperät tai semmoiset hyvin teemaan sopivat kysymykset yritetään mahdollisuuksien mukaan käsitellä puheenvuorojen jälkeen, mutta ollaan myös jätetty tuonne loppuun vähän aikaa keskustelulle, jos semmoiselle tuntuu olevan tarvetta. Ja uskoisin, että on, koska meillä on tosi ajankohtaiset aiheet tässä näille päiville, eli tälle päivälle ja huomenna sama aika, sama paikka, niin jatketaan toisen aiheen kimpussa. Tänään meillä on pääaiheena merenkulun ympäristön suojelulain muutoks, sehän on tällä hetkellä ollut, tai se on ollut lausuntokierroksella jo itse asiassa 2 kertaa, ja siitä tulee esitys sitten muistaakseni kesän alussa, ja Ville Rinkineva, erityisasiantuntija Liikenne- ja viestintävirastosta, tulee tätä asiaa esittelemään, ja meillä on aina ollut myös, meillä on paljon perinteitä, kun tämä on niin pitkään jo järjestetty, tämä satamaseminaari, niin yksi perinne on se, että koska osallistujat ovat pitkälti venesatamien pitäjiä, niin halutaan kuulla ja jakaa kokemuksia ja oppia toisiltamme. Ja senpä takia meillä on 3 satamaesittelyä tänäänkin sitten tarjolla eri puolilta Suomea ja tosi mielenkiintoisia ja itsellekin osittain uusia juttuja ja varmasti monelle muullekin, niin se on mielenkiintoinen. Ja sitten päivän päättää meidän oma aluepäällikkömme Katriina Murto, joka myös vetää Roope-satama-ohjelmaa ja kertoo, miten se voisi ehkä olla hyödyksi teidän satamatoiminnoille ja sille, että ne ympäristöasiat pysyisi hyvin hallinnassa. Voi myös tietenkin pyytää puheenvuoroa nostamalla kättä. Yritämme seurata, miten tämä menee, ja onneksi täällä on studiossa apuna meidän tiedottajan Iida Sandbergin lisäksi 3 reipasta AMK:n opiskelijaa. Suuri kiitos heille avusta, ovat olleet tässä meitä teknisesti auttamassa ja saamme käyttää hyvää välineistä. Jos käy sitten niin, että meillä loppuu aika kesken, on ollut mielenkiintoista asiaa ja kysymyksiä ja tuntuu, että juteltavaa olisi lisääkin, niin laittakaa vaan chattiin kysymyksiä. Me yritetään sitten näiden päivien jälkeen tehdä kooste niistä kysymyksistä ja laittaa sitten teille sit niihin vastauksia. Näin. Menemme varmasti ensimmäiseen aiheeseen sitten. Ai, unohdin tietysti itse esittäytyä. Mä oon Aija Kaski, Pidä saarista siistinä -yhdistyksen toiminnanjohtaja ja olen ollut yhtä lukuun ottamatta kaikissa satamaseminaarissa, joten tämä on mulle hieno hetki ja päivä, että tämmöinen tilaisuus saadaan taas avata. Kiva, että teitä on näin paljon kiinnostuneita kuuntelemaan. Mutta nyt antaisin puheenvuoron sitten Ville Rinkinevalle, erityisasiantuntijalle Liikenne- ja viestintävirastosta, ja avaa meille, mitä tässä uudessa merenkulun ympäristönsuojelulaissa sitten on uutta ja mitä satamanpitäjien erityisesti tulisi siinä huomioida. Ole hyvä, Ville. Kiitos, Aija, ja kiitos mahdollisuudesta päästä puhumaan näinkin tosiaan perinteikkääseen tilaisuuteen, ja tietysti suuri kunnia olla tässä vielä niin kuin avauspuheenvuoron pitäjänä. Eli tosiaan olen Ville Rinkinevä ja erityisasiantuntijana Liikenne- ja viestintävirasto Traficomissa, eli merenkulun juristina pääpaino näissä merellisissä ympäristöasioissa sekä me niin kuin kauppamerenkulun että sitten veneilyn puolella, mutta jonkun verran myös muuta merenkulun juridiikkaa siinä sivussa sitten on niin kuin omalla pöydällä. Ja mennään vaan suoraan asiaan, eli seuraavaan diaan. Puhun tänään teille tosiaan merenkulun ympäristön suojelulakiin tulevista muutoksista. Ja niin kuin Aija tuossa totesi, niin laki on tulossa voimaan tuossa kesäkuun loppupuolella. Lakimuutoksessa on paljon isoja kokonaisuuksia. Keskeisimpänä on tämä
tämä uuden alusjätedirektiivin kansallinen täytäntöönpano, johon keskityn tänään tässä omassa esityksessä nimenomaan huviveneilyn ja huvivenesatamien näkökulmasta. Sitten muita kokonaisuuksia on haitallisten ja vaarallisten lastien ja jätteiden siirtoja ja bunkrausoperaatioita koskeva sääntely, eli kun alukselta alukselle siirretään merellä tai satamassa lastia tai polttoainetta, niin siitä annetaan tarkentavaa sääntelyä. Sen lisäksi tarkennetaan vähän öljyn päästökieltoon ja öljypäästömaksuun liittyvää sääntelyä niin, että saadaan se kattamaan myöskin biopolttoaineet ja sisävesialueet, se on jo olemassa oleva järjestelmä. Sitten tuohon EU-rikkidirektiiviin tehdään muutamia lähinnä teknisiä tarkennuksia ja sitten myöskin tuommoinen tekninen tarkennus tuohon painolastivesisääntelyyn jäänmurtajien osalta. Ja ne, jotka on aikaisemmin kuullut tästä lakihankkeesta, niin ehkä huomaavat, että sieltä on pari kokonaisuutta tiputettu nyt tästä paketista pois. Eli todettiin, että niitä hallinnollisia sanktioita, öljypäästömaksun tarkennukset, rikkipäästömaksu ja sitten tämän alusjätedirektiivin rikkomusmaksu valmistellaan erikseen. Ja sitten samoin se Hongkongin sopimuksen ratifiointi, mutta mennään vaan eteenpäin. Eli tässä vielä lyhyesti aikataulu ja eteneminen. Eli se, mitä tänään puhun lain osalta, niin on lopullinen virkamiesnäkemys, eli sille on jo tuolta liikenne- ja viestintäministeriön puolelta niin kuin virkamiesjohdon lopullinen hyväksyntä. Ja seuraavaksi paketti etenee sitten liikenne- ja viestintäministerin kautta valtioneuvostoon ja eduskuntaan. Muistaakseni niin, että toi valtioneuvostoesittely on tuossa, onko peräti ensi viikolla, taitaa olla 25. päivä, jos en ihan väärin muista. Ja tosiaan pari lausuntokierrosta on ollut. Ilahduttavasti saatiin lausuntoja eri sidosryhmiltä myöskin veneilypuolelta, ja tuon ensimmäisen lausuntokierroksen jälkeen tehtiin sen verran merkittäviä muutoksia muun muassa tuohon sataman määritelmään, johon mä palaan kohta, ja sen takia tosiaan päädyttiin järjestämään sitten vielä tuo toinenkin lyhyt lausuntokierros. Ja aikataulu tässä on tosiaan tuo EU:n sanelema, eli tuo alusjätedirektiivi tulee olla täytäntöön pantu kesäkuun 28. päivä mennessä, jolloin joka tarkoittaa sitä, että meidän kansallisen merenkulun ympäristösuojelulain eli MYSLin muutosten tulee olla silloin voimassa, ja samaan aikatauluun pyritään saamaan myöskin sitten toi lakia tarkentava merenkulun ympäristösuojelusta annettu valtioneuvoston asetus, jonka osalta valmistelutyö on vielä meneillään, että sen sisältöön pystyy vielä myöskin nopealla reagoinnilla sidosryhmät vaikuttamaan, niin se tulee lausuntokierrokselle tuossa huhtikuun puolivälin tienoilla se asetusluonnos. No sinne lakiin on nyt kirjattu sitten siirtymäaika näille tietyille satamien jätehuoltoon liittyville vaatimuksille ja siitä myöhemmin tarkemmin. Ja sitten vielä tarkennuksena, että tämä laki koskee siis Manner-Suomen aluetta, että Ahvenanmaan osalta niin ympäristölainsäädäntö on heidän omassa toimivallassaan. He tulevat toimeenpanemaan tämän direktiivin omassa lainsäädännössään, mutta toki pyritään siihen, että se on yhdenmukainen se tulkinta. No sitten itse asiaan, eli tähän sataman määritelmään, joka nyt on ollut semmoinen, mistä on paljon PSS:nkin kanssa ja SPV:n kanssa käyty keskustelua tässä valmistelun aikana. Eli tuo direktiivin määritelmä näkyy tuossa, ja kuten huomaatte, niin se on aika laaja. Tavallaan
niin kuin mä itse tykkään sanoa, että jos sitä lukee kuin Piru Raamattua, niin jokainen mökkilaiturikin putoaa tuohon määritelmään. Samoin kuin sitten tuo direktiivin määritelmä alukselle on myös hyvin laaja. Eli tässä niin kuin direktiiviuudistuksessa yhtenä keskeisenä tavoitteena on ollut nimenomaan se, että direktiivi koskee myöskin huviveneitä ja huvivenesatamia. No kuitenkin ollaan nyt sitten valmisteluaikana tehty joitakin kansallisia rajauksia, joilla vähän pyritään tulkitsemaan noita laajoja määritelmiä siten, että ne soveltuisi paremmin tähän meidän toimintaympäristöön. Eli ensinnäkin satamalla olisi oltava sataman pitäjä, joka on oikeushenkilö, jotta sitä katsotaan niin kuin ylipäätään tämän laissa tarkoitetun sataman määritelmän piiriin kuuluvaksi. Eli se tarkoittaa sitä, että kaikki yksityiset mökki- ja kotilaiturit sun muut saadaan tällä tavallaan rajattu ulkopuolelle, kun niillä ei ole tämmöistä oikeushenkilöä sataman pitäjää. Ja sitten sen lisäksi otettiin toi nykyisessäkin laissa oleva tämmöinen vähäisyyden määritelmä nyt sitten lausuntokierroksen jälkeen mukaan myös tähän uuteen esitykseen, mutta pikkusen muutettuna. Eli satamana ei Myslin mukaan pidettäisi paikkaa tai aluetta, jonka alukselle tarkoitetut rakenteet ja palvelut sekä käyttäjä- ja jätemäärät ovat vähäiset. Ja tämähän on tähän asti ollut vedetty siihen 50 venepaikkaan tai talvitelakointipaikkaan, mutta siitä on ihan niin kuin sidosryhmienkin kanssa käydyn keskustelun jälkeen kaikki oltu sitä mieltä, että se 50 on itse asiassa aika iso satama ja se ei niin kuin tavallaan taivu tuohon direktiivin tavoitteisiin eikä myöskään niin kuin tiettyihin kansallisiin poliittisiin tavoitteisiin. Niin tätä vähäisyyden tulkintaa olisi nyt sitten tarkoitus tarkentaa asetuksessa. Ja tällä hetkellä me ollaan ajateltu sitä näin, että se ei koskisi, tai siis että vähäisenä pidettäisiin sellaisia satamia, joissa on alle 25 venepaikkaa taikka talvitelakointipaikkaa. Samoin pidettäisiin vähäisinä tuommoisia venevalkkamia, ja siinä se ajattelu nyt viimeisin ajatus on ollut se, että venevalkamina pidettäisiin semmoisia paikkoja, missä se niin kuin aluskanta koostuu pelkästään tämmöisistä niin kuin rekisteröimättömistä pienistä soutuveneistä ja pienistä perämoottoriveneistä, purjejollista, tämän tyyppisistä, joissa niin kuin sitä, joiden käyttö on semmoista, että sitä niin kuin alusperäistä jätettä ei voida katsoa tavallaan juurikaan syntyvän niin että se rinnastuu tavallaan tuommoiseen niin kuin ilman mitään kulkuneuvoa tapahtuvaan retkeilyyn. Ja sitten kalastussatamat, jotka on yksittäisen ammatinharjoittajan käytössä. Ja itse asiassa sitten semmoinen, mikä tuosta jäi vielä pois, koska tätä vielä tuossa viime viikolla sorvattiin, niin sitten myöskin pohditaan vielä että miten kohdellaan noita niin kuin pelkästään asuin- ja kesämökkikiinteistöille liikennöitiin tarkoitettuja alueita ja paikkoja, eli tämmöisiä niin kuin mökkiyhteysvenelaituri-tyyppisiä, joissa ei ole muuta toimintaa kuin se, että siinä on veneitä, joilla kuljetaan saarikiinteistöille ja joiden jätehuolto on sitten järjestetty niiden kiinteistöomistajien toimesta, niin nämä pyritään myös tavallaan tuomaan ton vähäisyyden määritelmän piiriin. Ja seuraava dia, kiitos. No sitten, mitä vaatimuksia näille vastaanottolaitteille sitten huvivenesatamissa, eli niille jäteastioille on asetettu, niin tämä yleinen vaatimus on, että
tulee voida ottaa vastaan niitä satamien tulee voida ottaa vastaan niitä tavanomaisesti käyttäviltä aluksilta peräisin olevat jätteet. Eli tavallaan se yleisvelvoite on se, että kaikki sellainen jäte, mikä sen sataman käyttäjäkunnalta tavanomaisessa käytössä syntyy, niin pitää pystyä ottamaan vastaan. Ja tosiaan niin nykyiseen verrattuna niin uusi keräysvelvoite koskee nyt sitten näitä 25-50 paikkaisia huvivenesatamia. Ja kansallinen tulkinta on se, että mikä perustuu totta kai direktiivissä säädettyyn, että huvivenesataman pitäjät voisi sopia toisen kohtuullisella etäisyydellä lähialueella olevan vastaanottolaitteen käyttöoikeudesta. Eli kaksi satamaa voivat keskenään sopimusperusteisesti sopia siitä, että käyttävät esimerkiksi toisesta satamasta jo löytyvää septi-imutyhjennyslaitteistoa niin, että sen käyttöoikeus on tavallaan molempien satamien niin kuin esimerkiksi satamamaksuun tai kotipaikkamaksuun sidottu, venepaikkamaksuun. Mutta jos tämmöinen sopimusperustainen järjestely on, niin sitten kuitenkin tästä on oltava käyttäjän helposti saatavilla tieto, ja siinä täytyy olla sitten niin kuin selkeästi se ilmaistu, että mistä nämä vastaanottolaitteet löytyy, ja mahdollisesti, jos niissä on jotain aukioloaikoja. Ja sitten tietysti kapasiteettiin mitoitettaessa on otettava huomioon nämä mahdolliset sopimusjärjestelyt, eli jos 20-30 venepaikan satamaa sopii yhteisistä jätehuoltojärjestelyistä, niin sitten kapasiteetti pitää mitoittaa 60 venepaikalle. Ja mennään vaan seuraavaan diaan, kiitos. No sitten näitä vastaanottovelvoitteita on pikkusen jaoteltu sen mukaan, että onko kyse vierasvenesatamasta vai kotisatamasta. Eli vierasvenesatamissa pitäisi kerätä vähintäänkin nyt sitten sekalainen yhdyskuntajäte ja käymäläjätevedet. Ja ei ole tarkennettu yhdyskuntajätettä sen enempää, mutta tietysti niin kuin ainakin oma käsitys on se, että niin kuin markkinatkin ohjaavat siihen, että siellä tarjotaan ne peruslajittelumahdollisuudet. Ja sitten tosiaan tämä yleinen velvoite, eli huomioiden sataman käyttäjien toiminnalliset tarpeet, sataman koko ja maantieteellinen sijainti ja sitten nämä satamassa käyvät alustyypit. Ja sitten toinen vapautus, mutta se nyt ei huvivenesatamia koske, eli koskee ainoastaan kauppamerenkulkua. Ja siirrytään seuraavaan, eli kotisatamiin. Ja kotisatamana nyt on katsottu sitten, että tämmöiset satamat, joissa se yöpyminen on, tai se alus viipyy vähintään sen 3 yötä, niin ne ikään kuin luokittuu kotisatamiksi. Ja näissä pitäisi sitten noiden käymäläjätevesien ja sekalaisen yhdyskuntajätteen lisäksi sitten tarjota vastaanotto myös öljyisille jätteille ja vaarallisille jätteille tuon yleisen velvoitteen huomioinnin lisäksi. Ja tässä ajatuksena on se, että kotisatamissa tehdään kuitenkin tyypillisesti niin kuin ihan eri tavalla huoltotöitä kuin vierassatamissa ja sitten jossain määrin voidaan sanoa, että kotisatamien jätehuolto on niin kuin maantieteellisen sijainnin vuoksi helpommin järjestettävissä ja niin kuin jätevirrat myös vierassatamaa suurempia, niin sen takia nämä lain asettamat vaatimukset on kotisatamille vierassatamaa laajemmat.
Ja mennään vaan seuraavaan. No siinä lyhyesti sitten vielä vertailun vuoksi, mitä tavallaan niin kuin muilta kuin huvivenesatamilta vaaditaan. Eli kalastussatamissa huomioidaan toi niin kuin kalastusvälineistä syntyvä jäte. Sitten kauppameren kulussa on jo nykyisellään niin kuin, aika tarkasti määritelty se, että mitä siellä tulee kerätä. Ja tuossa vielä toi kiinteät jätteet, eli tuo yhdyskuntajätejakeet, niin on nyt sitten ihan laissa pilkottu tavallaan kaikki ne erilliskeräysvaatimukset auki. Ja mennään vaan seuraavaan. Sitten nämä jätehuoltosuunnitelmat. Eli direktiivi edellyttää, että kaikkien direktiivin mukaisten satamien tulisi laatia jätehuoltosuunnitelma, joka on voimassa 5 vuotta kerrallaan. Eli se muuttuu nykyisestä 3 vuodesta, joka on siis koskenut kaikkia yli 50 paikkaisia satamia jo tähän asti, niin muuttuu tuohon 5 vuoteen. Ja tosiaan uusi velvollisuus näille 25-50 paikkaisille. Ja myös tämä jätehuoltosuunnitelma on mahdollista laatia 2 tai useamman sataman yhteisönä vastaavalla tavalla kuin tuo sopimus käyttöoikeudesta. Mutta ehtona tässä on se, että ne satamat sijaitsevat samalla maantieteellisellä alueella. Ja sitä maantieteellistä aluetta ei ole yksiselitteisesti laissa määritelty, mutta se on ajateltu siis niin, että se on lopulta se hyväksyvä viranomainen, joka sen niin kuin sitten tapauskohtaisesti määrittää, että voidaanko katsoa, että kyse on samasta maantieteellisestä alueesta, mutta että suuntaviivoina perusteluissa on katsottu, että tämmöinen niin kuin samalla järvellä sijaitseminen, samalla merenlahdella sijaitseminen tai mahdollisesti saman kunnan alueella, mutta toki niin kuin isojen kuntien kohdalla niin on ihan selvää ja isojen järvien ja merenlahtien, että tavallaan, että ei voida katsoa, että esimerkiksi vaikkapa Vuosaari ja Lauttasaari sijaitsisivat samalla maantieteellisellä alueella tässä suhteessa. No sitten se suunnitelman sisältö on direktiivissä aika tarkasti kuvattu, että mitä kaikkea sen tulee sisältää, ja tämän vuoksi me ollaan nyt päätymässä ratkaisuun, että asetuksen liitteeksi tulisi tämmöinen mallipohja, joka edesauttaisi sitä, että ne suunnitelmat olisi niin kuin mahdollisimman helposti sen satamanpitäjän laadittavissa, ja sitten toisaalta myöskin yhdenmukaisia, mikä sitten helpottaa sen hyväksymän viranomaisen työtä, kun kaikki näyttää suunnilleen samalta ja sisältää samat keskeiset tiedot. Ja hyväksyvät viranomaiset huvivenesatamien osalta on kunnan ympäristösuojeluviranomainen, kuten tähänkin asti, ja sitten näiden ympäristöluvitettujen kauppamerenkulun satamien osalta sitten ELY-keskus, aina alueellinen ELY-keskus. Ja kalastussatamien osalta siellä on tuommoinen 20 000 kilon saalisraja, eli sitä pienemmät kunnan ympäristösuojeluviranomaiselle ja sitä suuremmat ELY-keskuksen hyväksyminä. Ja kuten tähänkin asti, niin viranomainen voi periä maksun jätehuoltosuunnitelman hyväksymisestä, ja se perustuu siihen tuohon maksuperustelakiin. Nyt sitten lausuntokierroksen jälkeen tämmöinen pieni tarkennus tähän kansalliseen tulkintaan, eli direktiivi edellyttää tämmöisten keskeisten jätehuoltoa koskevien tietojen viemistä ja raportointia tuonne unionin SafeSeanet-järjestelmään, niin nyt on tehty sitten kansallinen tulkinta, että tämä koskee, koska sitä järjestelmää käyttää ainoastaan kauppamerenkulualukset, niin
niin myös tämä raportointivelvollisuus koskee ainoastaan niitä satamia, joissa käy kauppamerenkulun yli 300 bruttovetoisuudelta olevia aluksia. Eli huvivenesatamien osalta niin sataman pitäjä hyväksyttää suunnitelman kunnan ympäristösuojeluviranomaisella, ja sitten ympäristösuojeluviranomainen, kuten tähänkin asti, niin huolehtii sitten siitä viemisestä sinne kansalliseen ympäristötietohallintajärjestelmään. Ja seuraava dia, kiitos. Ja mainitsin tuossa alussa tuosta siirtymäajasta, niin tosiaan nämä jätehuoltosuunnitelmat on nyt sitten joko näiden pienempien, joilla vielä sellaista suunnitelmaa ei ole, niin laadittava, taikka sitten niiden osalta, joilla tämmöinen suunnitelma on, niin päivitettävä vastaamaan tätä uuden direktiivin ja sitten tämän uudistettavan lain mukaisia vaatimuksia vuoden 2022 loppuun mennessä, eli semmoinen 1,5 vuoden siirtymäaika siitä, kun laki tulee voimaan. Tarkoittaa siis sitä, että tammikuussa 2023 kaikilla 25 tai suuremmilla satamilla on oltava uuden lain mukaisesti laadittu suunnitelma. Eli myös ne, joilla nykyinen suunnitelma olisi voimassa vielä vuoden 2023 alun jälkeen, niin täytyy päivittää sitten tähän uuden lain vaatimusten mukaiseksi suunnitelma. Ja tarkoittaa myös sitä, että ne, joilla on nyt se päivitys tulossa tässä siirtymäajan puitteissa, niin ei kannata laatia sitä nykyisen lain mukaista jätehuoltosuunnitelmaa, vaan sitten suoraan se uuden mallin mukainen suunnitelma. Ja tällä nyt on tarkoitus sitten tasoittaa tätä lisääntynyttä viranomaisen työkuormaa, ettei sinne kunnan ympäristösuojeluviranomaiselle pamahda kaikkien suunnitelmat samalla kertaa pöydälle. Ja toiveena on, että näitä laaditaan ja päivitetään sitä mukaan, kun vaan pystytään ja ehditään. Ja seuraava dia, kiitos. No sitten PSS:nkin kanssa on ollut puhetta tämmöisestä tietopaketista. Ja semmoinen olisi tässä nyt tarkoitus ennen lain voimaantuloa kasata. Ja sisältö nyt on suunnilleen se, mitä tässäkin esityksessä on tavallaan tullut esiin, eli tuo soveltamisala, sitten nuo velvoitteet ja nuo suunnitelmat, ja erityisesti niiden suunnitelmien osalta sitten vielä tarkennetaan noita yhteisten suunnitelmien ja sen sopimusperusteisuuden tavallaan toimintalogiikkaa, jotta se olisi toimijoille selkeää. Ja tähän mielellään, jos osallistujilla on toiveita tai ideoita, että mitä kaikkea nimenomaan niin kuin sataman pitäjä toivoo, että tässä tietopaketissa olisi, niin otamme ideoita vastaan mielellämme. Ja sitten ei taidakaan olla muuta kuin kiitos dia jäljellä. Mahdolliset kysymykset, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia Ville tosi paljon hyvästä ja kattavasta esityksestä. Chatissa on yksi kysymys, mutta en tiedä, onko se tarkoituksella vai vahingossa tullut vain minulle ihan tiedoksi kaikille, että jos siellä haluaa kysymyksen näkyvän kaikille, niin sitten kannattaa valita sieltä, että kenelle sen lähettää, niin voi valita, että everyone, eli sitten se näkyy kaikilla. Mutta tällainen kysymys tuli, että miten tämä satamien yhteisjärjestely, että koskeeko se koko jätehuoltoa, eikä esimerkiksi vain septi- tai pilssilaitteita, jos päädytään tällaiseen ratkaisuun? Se on mahdollista laatia niin kuin koskemaan tavallaan koko jätehuoltovelvollisuutta, mutta sen voi toki laatia myös tavallaan niin kuin tietyn jätelajin osalta. Eli esimerkiksi just voisin kuvitella, että esimerkiksi just septilaitteiden kohdalla tämä voisi niin kuin
kiinnostaa sataman pitäjää hyödyntää tätä mahdollisuutta, että jos tulee jos on vaikkapa niin kuin tuossa Lauttasaaressa, että on niin kuin pursiseuroja vieri vieressä, niin saman aallonmurtajan takana niin yksi septilaite tavallaan kahdelle satamalle, niin voi olla siis yhden jätelajin osalta tai useamman, että ei ole rajattu. Mutta huomioitavaa siis on, että se vaatii sen keskinäisen sopimuksen, että tavallaan kaikki osapuolet on juuri tietoisia näin, siitä. Juuri näin, että niin kuin, että yksipuolisesti ei voi joku satama ilmoittaa, että käyttäkää naapurisataman jätehuoltoa. Kyllä. Tämä on iso muutos, etenkin varmaan siellä hallinnoivalla puolella. Ymmärrän, että tämä on niin kuin, varmasti lisää ainakin alkuun jonkun verran työtaakkaa, mutta me PSS ry:ssä ollaan kyllä oltu tosi tyytyväisiä, että tämä tulee. Ja tämä meidän mielestä selkeyttää kyllä monella tapaa asioita. Yksi kysymys, joka ei suoraan käynyt tuosta esityksestä ilmi, mutta johon mekin ollaan otettu kantaa lausuntokierroksella, oli se, että tai ehkä sä voit vastata siihen, että tuleeko tämä yhtä lailla voimaan nyt sit myös järvialueella kuin merialueella? No, itse asiassa olin just täydentämässä omaa puheenvuoroni sillä, että en sitä tuossa maininnut. Eli nyt kun otettiin toi lausuntokierroksen jälkeen toi vähäisyyden määritelmä tavallaan takaisin käyttöön, niin nyt se sitten tarkoittaa sitä, että niin kun yhtäläiset velvollisuudet koskee sekä järvi- että merialuetta. Et direktiivi itsessään koskee ainoastaan merialuetta, mutta kansallisesti on katsottu, että ei ole mitään syytä niin kun kohdella meri- ja järvialueita niin kun eri tavalla tässä asiassa. Aivan, ja ei todellakaan, että järvethän on vielä herkempiä kuin merialueet. Juuri näin. Ja myöskin järvet on sit sitä Itämeren valuma-aluetta, että siinä on niin kuin monta asiaa, jotka puoltaa tätä ratkaisua, ja tosi hienoa, että siihen sit päädyttiin. Sitten oli vielä sellainen kysymys täällä, että puhuit tuosta infopaketista. Se tietysti kiinnostaa sataman pitäjiä, koska tämä lisää tietysti hiukan heillekin tulee kirjallisia harjoituksia lisää, niin tuleeko sieltä jonkinlainen, olette sitten ajatellut niin pitkälle, että tuleeko joku valmis pohja esimerkiksi jätehuoltosuunnitelman tekemiseen? Tai? Eli se mallipohja on tarkoitus tuoda ihan sinne niin kuin valtioneuvoston asetuksen liitteeksi. Okay. Niin koska se tulee sinne, niin varmasti myös siihen infopakettiin se on niin kuin tavallaan järkevää laittaa liitteenä mukaan. Eli kyllä, loistavaa. Kyllä se tulee siihen infopakettiin myös mukaan. No, se helpottaa tietysti jätehuoltosuunnitelman tekijöitä ja niiden käsittelijöitä, kun siinä on yhtenäinen formaatti. Joo. Se on varmasti. Mä meinasin sen jo lyödä tuohon esitykseen, mutta kun sitä tuossa perjantaina sorvasimme, niin totesin, että siellä oli vielä sen verran monta kommenttia, että en nyt sit ottanut sitä vielä tavallaan niin kuin julkisena, mutta se tulee sitten siinä lausuntokierroksen yhteydessä sitten myös tavallaan sidosryhmille kommenteille. Oikein hyvä. Suuret kiitokset, Ville. Tämä oli hyvä valaiseva esitys ja erittäin selkeä. Ja niille, jotka on tullut mukaan, meitä on nyt lähes 90 linjoilla, niin kerrottakoon, että me nauhoitamme tämän webinaarin. Ja toivotaan, että kaikki käyvät jättämässä yhteystietonsa tuon Lyyti-järjestelmän kautta, niin silloin saatte näitä kysymyksiä katsella. Ja tätä tulee linkki tähän esitykseen, että huomioikaa tämä mielellään, jotka olette tulleet ad hoc linjoille. Mutta kiitoksia, Ville, sinulle suuresti osuudestasi. Kiitos. Nyt mennään tähän meidän semmoiseen, mitä mä sanoisin, asiantuntijaosuudet ovat aina suosittuja, mutta myöskin nämä satamaesittelyt on sitä suosikkiosastoa, oldies and goldies. Ja pyydän nyt lauteille sitten Mika Lyytikäisen Kouvolan Kippareista, joka joutui vähän viime hetkellä paikkuu tehtäviin, mutta homma näyttää olevan hyvin hanskassa ja todella mielenkiintoista kuulla tästä uudesta veneilyväylästä ja ensimmäisistä kokemuksista siellä. Ja mistä nyt sitten puhutkaan? Ole hyvä, Mika. No, kiitoksia ja oikein hyvää aamupäivää kaikille täältä Kouvolan suunnasta. Minulla on tarkoituksena tosiaan esitellä lyhyesti tämä Suomen uusin kanava ja
veneilyväylähanke ja siihen liittyviä asioita, niin aikaa oli rajoitusti, niin mennään seuraavaan diaan. Eli Kimolan kanavasta varmasti tiedetään valtakunnallisesti, mutta tämähän on ollut kuitenkin niin kuin tämmöinen veneilyn kehittämishanke, johon on kuulunut tämä varsinainen kanavan rakentaminen. Ja sen lisäksi täällä Kouvolan ja Iitin alueella olevan Pyhäjärven pääväyliön muutostyöt ja sitten kahden uuden sataman rakentaminen. Ja sitten vielä niitä tukemaan sitten laadittu vielä kokonaan uusi veneilykartta. Tämä hankehan on ollut niin kuin Kouvolan kaupungin hallinnoima. Ja itse kanavan kustannusarvio ja kustannukset on noin 21 miljoonaa ja sitten tämä muu infra siihen lisäksi noin 3 miljoonaa päälle. Ja tässä oli mukana niin kuin Kouvolan lisäksi myös Iitin kunta ja Heinolan kaupunki. Siitä tämä hanke oli niin kuin tämmöiseksi julkishallinnon hankkeeksi erittäinkin poikkeuksellinen, että tässä koko tämän hankkeen ajan sai nämä molemmat paikalliset Kouvolassa toimivat veneseurat olla erittäin vahvasti mukana. Ja myöskin siten, että ollaan myös vaikuttamassa näihin ratkaisuihin ja päätöksiin, että sen puolesta tämä oli niin kuin erinomainen osoitus niin kuin harrastelijajärjestöjen ja sitten julkishallinnon yhteistyöstä. Tässä hyppäskin näköjään jotain seuraavan dia, mutta tästä niin tosiaan tarkemmin näkyy vielä, että mistä niin kuin puhutaan. Eli tuossa vasemmassa yläkulmassahan näkyy Heinola satamineen ja sitten sieltä alaspäin tähän Vuolenkoskelle asti niin kuin viime kesän mennessähän rajautui tämä Päijänteen vesistö. Ja nyt sitten tuossa nuolen kohdalla oleva sulku niin muutti tilannetta siten, että nyt Päijänteen eteläisin osa onkin siirtynyt tähän Kouvolan ja Iitin alueella olevan Pyhäjärvelle ja sitä kautta muodostaa erittäin mielenkiintoisen uuden veneilymahdollisuuden. Voisi ottaa sitten seuraavan dian. Ja tässä on kuva tästä varsinaisesta valmiista kanavasta. Tämä on hieman vielä karun näköinen, kun täällä on vielä niin paljon rakennustöitä jäljiltä. Kaikki istutukset eivät ole vielä ehtineet alkaa viheriöimään. Mutta kanava kuitenkin silloin viime vuonna 3.8. aukesi veneilyliikenteelle. Tämä kanava itsessään, niin tämähän on rakennettu niin kuin vanhan tukinuittohuoman tilalle ja tätähän noin 15 vuotta odotettiin, kun tukinuittohan tässä loppui 2000-luvun alussa ja sitten tämän rahoitusjärjestelyjen ja muiden suunnittelun kautta niin vuonna 1918 heinäkuussahan tämä näki sitten päivänvalon ja rakennustyöt alkoi ja viime vuonna elokuun 3. päivä tämä avattiin liikenteelle. Sulkuallassa on varsinaisesti tuo 35 kertaa 8 metriä ja suurimman sallitu aluksen mitat on sitten 30 kertaa 7 metriä. Ja tämän syväys on tuo itse sulkualtaan tuo 2,4 metriä ja muuten nämä veneilyväylät kahteen suuntaan, niin nimellissyvyys on tuo 1,8 metriä. Tähän sisältyy monta erikoisuutta ja ihan ei tämä kanava päässyt sulutuskorkeudella Suomen ennätykseen. Saimaalla löytyy yksi hieman korkeammalla tai suuremmalla sulutuskorkeudella oleva kanava, mutta tässäkin se on aika kunnioitettavat noin 12 metriä. Ja muuta tähän kanavaan liittyvää mielenkiintoista kerrottavaa on tosiaan, että hän on tämän kanavan jatkeena on sitten Suomen ainoa venetunneli, eli noin 70 metriä pitkä tunneli, johon on louhittu tuo 4,8 metrin kulkukorkeus. Ja tämä tekee sinänsä tästä jo ihan ainutlaatuisen kokemuksen ajaa tämä kanava läpi, vaikka ei missään muualla edes kävisikään. Muutenhan tietysti, kun tämä on vuosikymmenin ensimmäinen uusi kanava, niin tässä on paljon uusia ratkaisuja. Esimerkiksi tuo kelluva kiinnitysjohde on yksi erinomaisen käyttökelpoinen ihan omallakin kokemuksella sanottuna. Ja sitten myös tähän on kiinnitetty huomio tähän näihin pyörteisiin, eli täällä on siellä pohjalla semmoinen, jos kutsuu konvektoriksi vai miksikä, niin semmoinen, että se jakaa tämän sulutuksessa liikkuvan veden tahaisesti sinne sulkualtaalle, jolloin
esimerkiksi ruuhka-aikoina se on useampi vene kylkikiinnitykselläkin, niin siinä keskelläkin on ihan kohtuullisen hyvä olla, että siinä ei ole juurikaan pyörteitä siinä varsinaisessa kanavassa. Ja aika iso vesimäärähän tuossa liikkuu, että se yksi ulutus niin on noin 4 miljoonaa litraa vettä. Että sinänsä ihan vaikuttava kokemus, että suosittelen tämän kokeilua kaikille. Sitten voisi ottaa seuraavan dian. Tässä on sitten muutama kuva rakennustyömaasta. Vasen yläkulma, niin siinä Kouvolan kipparit on ollut tutustumiskäynnillä rakennustyömaalla. Siinä näkyy tämä aika massiivinen tunneli. Ja tässähän siinä ei tietysti ole vielä vettä, kun se on vasta rakennusvaiheessa. Tuossa keskellä ylhäällä olevassa kuvassa näkyy vielä sen vanhan tukinuittoinfran jäänteitä, mitä tuosta kuuden kanavan alta puretaan pois. Ja loput 3 kuvaa onkin sitten valmiista toimivasta kanavasta. Odotuslaiturit kahta puolta on nykymittapuun mukaan riittävän pitkiä, mutta viime syksynä ainakin tämä kanava saavutti niin suuren suosion, että ajoittain se oli aika kovaa ruuhkaakin. Kanavanahan tämä on niin sanottu narukanava, eli sillä narusta vetämällä käynnistyy sulutus, ja tämähän on kauko-ohjauksella tuolta Vääksystä. Muuten kanavarakenteista oikeastaan en tämän ajan puitteissa olisi kiva kertoa pidempäänkin, mutta mennään seuraavaan diaan. Toinen asia oli sitten tietenkin, kun saatiin tänne seudulle uusi kanava, niin myöskin nämä olemassa olevat veneilyväylät kaipasivat päivitystä. Ja tämä keskeisin oli tämä Pyhäjärven pääväylien väyläluokituksen muutos tuosta VL6:sta VL5:een, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että nämä piti uudestaan niin kuin viistokaikuluodata ja tankoharata. Ja myöskin tämä oli ennen 1,5 metrin nimellyssyvyydellä, ja nyt nämä, mitkä tuossa karttakuvassa näkyy, niin kuin tuollaisella tummemmalla katkoviivalla, niin ne on nyt se kaikki sitten 1,8 metrin syväyksellä, eli ne on uusiin satamiin saakka. Se näkyy myös, että viitotusta on aika paljon lisätty ihan tämän väyläluokituksen vaatimuksen mukaisesti, ja myöskin niiden viittojen näkyvyyttä parannettu. Eli jos liikkuu tämän uuden julkaistu veneilykartan avulla, niin aika hyvin tuolta aina näkee seuraavan viiton päivänvalossa, että sen puolesta kulku on helpompaa. Keskustelujen mukaan niin tämä tosiaan tulee tämä kartta pääsemään sinne Päijänteen J-karttalehden etelän niin kuin reunan jatkeeksi vasta muutaman vuoden päästä, niin sen puolesta niin tärkeää, että on apuvälineitä nytkin. Tässä näkyy sitten, en malta olla sen verran mainostamatta, että tuossa keskellä, kun on tuollainen vasemman oikeassa suunnassa tuollainen saari, Hiidensaari nimeltään, niin sehän on varmaan teille kaikille tuttu, kun kesäkuussa iti musiikkijuhlien päätteeksi, on aina se yökonsertti, minkä Yleisradiokin on taltioinut, niin sehän on just tuon saaren, Hiidensaaren huipulla kuvattu, ja siihen on myös retki satama, että sinne pääsee jatkossa sitten myöskin veneellä tutustumaan. Mutta jatketaan eteenpäin seuraavaan diaan. Eli tämän hankkeen myötähän tänne rakennettiin 2 kokonaan uutta satamaa, ja tässä nyt lähinnä keskityn tähän Virtakiven vierasvenesatamaan, koska se on yleensä tietysti tänne tuleville, niin se ensisijainen kiinnostuksen kohde. Tämä satama valmistui tosiaan vasta viime kesän aikana, ja siinä on niin kuin myös jatkeena kausivuokrattavia paikkoja, mutta että noista ihan numeroarvoina, niin siinä on tosiaan poijupaikkoja, on tuo 8 kappaletta, ja aisapaikkoja tuo 13 kappaletta, eli varsin hyvin siinä on tilaa, ja tässä on suhteellisen samanlaiset nämä varaussäännöt niin kuin muissakin satamissa, eli tuommoinen 1,5 päivän viipahdus on velotukseton, ja muuten Kouvolan kaupungin varausjärjestelmän kautta tässä on sitten mahdollisuus olla pitempäänkin, ja tämän hetken varusteena siellä löytyy
vesi- ja jätehuolto ja septi- ja pilssivesien tyhjennys ja maasähkö kaikille näille vierasvenepaikoille. Sen lisäksi löytyy sitten tosiaan WC-tilat ja grillauspaikka. Ja olisin laittanut mieleen tuohon optimistisesti polttoaineen jakelun, mutta siinä on tällä hetkellä pohjatyöt käynnissä ja tavoite olisi, että polttoaineen jakelu olisi jo tällä tulevalla venekaudella siellä mahdollista, mutta se ei ole vielä varmaa, että kun tänne vierelle tulee, niin kannattaa huomioida sitten, että polttoainetta on riittävästi. Sitten voitaisiin mennä seuraavaan diaan. Sitten samassa yhteydessä rakennettiin myöskin niin kuin kokonaan uusi tämä Hirvelän kotisatama. Näillä satamillahan on keskenään niin väliä vaan tuommoinen 500-600 metriä, mutta paikka oli niin ahdas, että sinne ei ollut niin kuin mahdollista tehdä sen virtakiven yhteyteen, niin myös niin kuin tarpeeksi laajaa infraa niin kotisataman tarpeisiin. Tämä kotisatama on tällä hetkellä tuommoinen reilu 50 paikkaa, mutta onko se tämän uuden kanavan myötä vai veneilyn suosion yleisen kasvamisen takia, niin tämähän oli jo viime vuonna loppuun varattu ja tälle vuodellehan tähän on sitten tulossa vielä yksi täyspitkä laituri lisää kapasiteettia kasvattamaan. Ja nämä sijaitsee tosiaan niin kuin fyysisesti ihan muutaman minuutin venematkan päässä toisistaan. Sitten voitaisiin mennä seuraavaan diaan. Ja tosiaan niin tästä on sangen kattavasti saatavilla tietoja ja www.kouvola.fi-sivulta löytyy hyvin ajantasaiset esimerkiksi tämän kanavan aukioloaikoja ja muuta tärkeää tietoa siihen. Ja sitten tämän kannattaa tuolla ehdottomasti käydä tuossa visitkouvola.fi-sivustolla. Siellä on aika paljon enemmän kuvamateriaalia tästä kanavasta ja myöskin aika paljon tarkempaa oheis- ja taustatietoa, mitä tältä alueelta löytyy. Ja erityisesti haluan mainostaa, että sieltä Visit Kouvola-sivulta, kun valitsee tuon kohdan, se on pääsivulla heti tuo Kimolan kanava, ja sitten sieltä valitsee tuommoisen kohdan kuin kanavalla liikkuminen, niin sieltä löytyy semmoinen muutaman minuutin esittelyvideo, kun käytiin viime syksynä se koeajamassa, niin siitä tehtiin tämmöinen tallenne, missä näkyy se kanavassa liikkuminen ja myöskin se Virtakiven satama on siinä hyvinkin niin kuin suuremmalla videomateriaalilla kuin tuossa äskeen esityksessä, missä oli vain yksi valokuva siitä. Toi on ehdottomasti näkemisen arvoinen pätkä. Ja tosiaan muuten paikalliset veneseurat, Kouvolan kipparit ja tässä kartta-asiassa Kuhnankosken veneilyseura, niin myöskin niin antaa mielellään lisätietoja ja toivottaa kaikki uudet ja nykyiset veneilijät tänne Kouvolan uuteen hienoon kanavaan ja satamiin tervetulleeksi. Sitten siellä taitaa olla enää yksi dia jäljellä. Vaihdot, niin sieltä perinteinen nöyrä kiitos kärsivällisyydestä, että ainakin katsoin, että kovin montaa seminaariosallistujaa ei tämän esityksen aikana pudonnut pois, että kiitos kaikille kuulijoille. Nyt olisi sitten kysymysten aika. Kiitos Mika, olipa mielenkiintoista ja tuli kyllä semmoinen ajatus, että pakkohan olisi päästä kokeilemaan heti ensi kesänä. Onko chatissa kysymyksiä? Tsekataan. Ei taida tähän liittyen olla, mutta luulen, että monenkin ajatus liikahti samaan suuntaan kuin mulla, että tämä on uskomaton projekti ja hienoa, että se on vihdoin saatu päätökseen ja mä luulen, että sisävesillä on vetovoimaa ensi kesänä ja tuonne päinkin lähdetään. Että suuret kiitokset Mika esityksestäsi. No, kiitos. No niin, ja tuossa kysytään, että onko kumikanavaa Lappeenranta-Kouvola välille. Sen mä voin sulta kysyä. En...
Ei ole tällä hetkellä, eli semmoista niin kuin helppoa tapaa tällä eteläpäässä, missä Saimaa ja Päijänne yhdistyisi, niin se edellyttää kyllä ihan traileria tai muuta kuljetusta. Selvä, hyvä. Tämä tiedoksi meille kaikille. No niin, hyvä, kiitoksia ja sitten voidaan vaan mennä eteenpäin. Taalin tehtaalla on tapahtunut tässä parin viime vuoden aikana paljon kaikenlaista ja meillä on siitä kertomassa Sam Forsbom, joka siellä vähän tekee kaikenlaista ja muun muassa hallituksen puheenjohtaja ja tunnet hyvin koko alueen ja tiedät siitä kaiken, niin ole hyvä, kerro meille Taalin tehtaan asioista. Hyvä, kiitos Aija. Kuuluuko minun ääni hyvin? Loistavasti. Hyvä. Ihan kaikkea en tiedä, mutta jotain tässä on tullut selville. Eli pääasiassa oma aika kuluu erilaisissa kehitysprojekteissa. Ja kiitoksia kutsusta tähän tilaisuuteen. Mielenkiintoista olla mukana kuulemassa myös, mitä muualla tapahtuu. Niin kuin totesit, niin tallitehtaalla on tapahtunut aika paljon viimeisten vuosien aikana ja erityisesti viimeisen parin kolmen vuoden aikana. Ja seuraavien vuosien aikana niin tarkoitus on tehdä vielä lisää, eli ja näistä jutuista olisi tarkoitus tänään vähän kertoa. Otetaanko seuraava slaidi? Tallitehtaan sijainti niille, jotka ei tiedä paikkaa, niin me ollaan aika tarkkaan Hangon ja Turun puolessa välissä, eli sijainti noin Vesitse on kohtuullisen hyvässä mallissa, jos ajattelee niitä veneilijöitä, jotka Saaristoveden liikkuu. Samalla tavalla sitten niin kuin autolla tulijat, niin tämä on yksinkertaisesti sanottuna tunti Turusta, kaksi Helsingistä ja kolme Tampereelta, eli kohtuullisen helposti pääsee tänne sekä autolla että veneellä. Se, mikä tallitehtaan yksi etu meidän mielestä, on se, että Vesitse, niin kuin monet Saaristomeren vierassatamat ja varsinkin nämä uudet satamat ja uusitut satamat on yhden tai kahden päivämatkan päässä. Ja sen takia alueella varsinkin niin kesäaikaan liikkuu paljon veneilijöitä. Mutta toinen asia, mikä on näkynyt viimeisten vuosien aikana ja osittain tietenkin myös niiden asioiden takia, mitä me ollaan tehty, niin tänne on myös moni veneilijä siirtänyt kotisatamansa, koska moni on kokenut sen, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, niin sieltä kun veneellä lähtee liikkeelle, niin tunnissa tai kahdessa oikeastaan vielä missään. Ja tässä lähistöllä niin löytyy mittava joukko erinäköisiä erilaisia vierassatamia, joita on uudistettu viimeisten vuosien aikana paljon. Ja silloin kun kotisataman tänne siirtää, niin hyvä puoli oli sitten se, että ehkä ne paikat, joissa on eniten kävijöitä heinäkuun aikana, niin niissä satamissa sitten pääsee käymään sen kauden ulkopuolella ja siltä osin niin pääsee nauttimaan sitten niistä ehkä vähän rauhallisissa ympäristöissä ja toisaalta sitten varmasti niin kuin satamayrittäjille hyvä asia myös, että kausi pitenee, että kaikki ei pelkästään tule se kiireisimmän heinäkuun aikana. Meidän asiakkaista iso osa tulee itse asiassa pääkaupunkiseudulta, mutta nyt tämän uuden kotisataman myötä niin on nähty sitten myös, että Hanko, Tammisaari, Turku, Tampere-akselilta on siirtynyt veneilijöitä tänne suuntaan. Se, mikä hyvä puoli Tallin tehtaalla on sijainnin mielestä myös on se, että tämä ei ole ihan ulkosaaristossa, vaan pikkasen täällä sisällä, kuitenkin lyhyen matkan päässä. Ja oli oikeastaan keli mikä tahansa, niin aina löytyy joku suojainen reitti, että lähtee sitten itään tuonne Matildedaalin suuntaan tai etelään Hiittinen Ruusala suuntaan tai sitten tuonne Luoteeseen kulkuna Helsingon suuntaan. Ja joka kielellä löytyy aina suojaisia reittejä. Seuraava slaidi, kiitos. Tallitehdas muuten on kohtuullisen perinteinen paikka, eli se on perustettu 1681 ja silloin tänne on perustettu ensimmäinen rautaruukki, taisi olla 5 paikkaa Suomessa, minne niitä perustettiin. Ja syynä ei ole rautamalmi, vaan syynä on ollut puu ja hyvät vesistöyhteydet. Ja sitä kautta sitten tallitehdas lähti kehittymään. Tämä rautatehdas on sinänsä mielenkiintoinen ja iso osa Taalin tehtaan historiaa. Täällä on paljon nähtävää sen suhteen. Esimerkiksi tuossa kuvassa näkyvät hiiliuunit, joita satamassa oli taisi olla 40, jossa tehtiin sitten hiiltä rautatehtaan tarpeisiin. Rautatehdas toimi täällä aina tuonne vuoteen 2012 saakka, jolloin se viimeinen omistaja FN Steel meni konkurssiin ja siitä oli tämmöinen 5 vuoden vähän
tuskainen jakso, kun konkurssipesä pyöritti sitä tehdasaluetta, ja tehdas itsessään oli iso osa koko kylää ja kylän niin kuin toimintaa, niin se hävisi paikalta. Ja sen jälkeen sitten, niin siinä meni noin 5 vuotta ennen kuin tämä konkurssipesä päästiin niin kuin purkamaan, ja siinä vaiheessa sitten niin oikeastaan päästiin talintiin, että tekee paljon, paljon uusia asioita. Jos siirtää seuraavaan slaidiin, niin alueella venettelakka toiminut vuodesta 1985, eli D-Marin on ollut vuokranut tiloja tehtaalta ja konkurssipesältä, ja sitä kautta niin kuin venettelakkatoiminta alkanut 1985. Ja DB Marina-yritys niin aloitti toimintansa aika tarkkaan päivälle 4 vuotta sitten. Ja meidän tavoitteena on kehittää täyden palvelun telakka ja palveluklusteri niin veneilijöille saaristossa vapaa-aikana tai vakituisesti asuville. Eli tämä ei ole pelkkä venetelakka, ei pelkkä satama, vaan pyritään tekemään sellaisia asioita, että veneilijät ja saaristossa asuvat kaipaan. Ensimmäisen 2 vuoden aikana on niin tehty paljolti asioita, jotka on tämmöisiä perusparannuksia alueelta, jotka ei niinkään näkyviä asioita. Vanha rautatehtä jäljiltä löytyy kaiken näköistä, ja vielä tänäkin päivänä löytyy muutamia yllätyksiä, mutta viimeisten 2 vuoden aikana sitten on keskitytty tekemään enemmän sellaisia asioita, jotka on niin kuin näkyviä ja näkyy enemmän sitten veneilijöille ja täällä liikkuville. Viime keväänä niin avattiin uusi kotisatama, noin 50 paikkaa, ja rakennettiin satama tuolta idän suunnasta suojaamaan aallonvaimenin, eli sitä kautta sitten niin koko satama on nyt oikeastaan kaikilla kelillä hyvin suojassa aallokolta. Tulta ei saada sillä pois, mutta aallokko on hyvin saatu satamasta kokonaisuudessaan pois. Ja itse asiassa ensimmäinen vaihe osoittautui siinä mielessä menestykseksi, että me oikeastaan toinen vaihe rakennettiin jo syksyllä lisää, eli ensi keväänä meillä on suurin piirtein 100 paikkaa sitten eri kokoisille veneille tarjolla. Meillä on vielä yksi mahdollisuus laajentaa sitä noin 30-40 paikkaa riippuen vähän venekoosta. Siinä vaiheessa, kun yhteysalus, joka nyt kulkee tuonne sataman perukoille, niin siirtyy sitten sataman tuon aallonvaimentimen ulkopuolelle. Toivottavasti seuraavien parin vuoden aikana. Viime syksyn on tuo vierassataman puolella, eli kotisatama on tänne satamalta eteläpuolella, tuo pohjoispuolella on sitten vierassatama. Se on ollut toiminnassa 2000-luvun alussa, ja valittiin vuoden vierassatamaksi 2004. Viime syksynä siellä on tehty iso virkistysprojekti, ja kaikki nämä vierassataman laiturit on vaihdettu uusiksi massiivipontonilaitureiksi, ja ne vaihtuu aisapaikoiksi, ja sitten satama suojaamaan myös sieltä pohjoispuolelta, niin tehtiin pitkä 100 metriä pitkä aallonvaimen, niin, ja yhdessä tämän kotisataman kanssa niin ne suojaa sitten koko satama altaan hyvin. Uudessa satamassa on muistaakseni 87 aisa- ja pohjupaikkaa, ja sitten toinen lisä, mikä ehkä sellainen puute Taalin tehtaalla on ollut se, että päiväkävijöille ei oikeastaan löytynyt paikkaa, ja alueella on kuitenkin rakennettu tosi paljon kesämökkejä, ja päiväkävijöitä Taalin tehtaalla olisi muutenkin, koska täältä löytyy monennäköistä palvelua, niin nyt tämän aallonvaimentimelle syntyy noin 30 uutta päiväpaikkaa, mikä sitten palvelee myös muitakin kuin niitä veneilijöitä, jotka veneessä sitten yöpyy. Sinne tulee myös uusi septiasema, ja sen jälkeen meillä on itse asiassa kaksi hyvää septiasemaa Taalin tehtaalla. Sitten ensi kesäksi niin me ollaan tekemässä myös muita uudistuksia, että pelkkä betoni ei ole kovin jännittävää, vaan joskin hyvää, mutta tarkoitus on avata uusi satamakonttori keskeiselle paikalle tuohon satamaan. Sinne tulee myös bistroja ja kauppa, jossa myydään paikallisia tuotteita. Niistä tuossa muutama kuva vähän myöhemmin. Siirrytään vielä seuraavaan slaidiin. Yksi asia vielä Taalin tehtaasta, mikä... nyt sitten toisen slaidin. Eli siinä on kuvia tästä bistrosta. Eli sen näkyy, millainen se on. Eli tulee tuohon aallonmurtajalle keskelle satamaa, ja siellä on tarkoitus tarjota tätä lähialueen raaka-aineista tehtyä ruokaa, noin 50-paikkainen ravintola aurinkoiseen paikalle. Näinä päivinä tietenkin miettii koronaa ja muita, että onko tämä hyvä aika avata ravintola, mutta meille tämä on kuitenkin niin kuin pitkäaikainen investointi koko satamaan ja koko sataman kehittämistä, ja sen takia sitten niin huolimatta tilanteesta, niin
niin me ollaan tätä projektia viemässä eteenpäin, koska ei kysymys ole pelkästään tästä kesästä, vaan seuraavista. Ja niin kuin sanottu, niin siinä on muutakin kuin pelkkä ravintola, ja siltä on varmasti toimiva juttu. Kaupasta, mikä tuohon ravintolan yhteyteen tulee, eli tuohon vasemman oikealla puolella on ravintola ja vasemmalla puolella kauppa, niin siellä myydään sitten paikallisia tuotteita, käsitöitä, erinäköisiä ruoka-aineita, ruokaraaka-aineita, joita täältä paikallisilta tuottajilta löytyy, ja niitä samoja raaka-aineita on sitten tarkoitus käyttää myös tuo ravintolan puolella. Meidän tarkoitus on myös siirtää satamakonttori tähän samaan yhteyteen, ja tuo paikka on tosi keskeinen satamassa, eli sieltä satamahenkilökunta saa hyvin koko sataman haltuunsa, eli näkee sisään tulevat lähtevät veneet, ja sitä kautta pystyy varmasti palvelemaan sitten tulevia asiakkaita paremmin. Eli tämä ei pelkästään parane infrastruktuuri ensi kesäksi, vaan myös palvelutaso kasvaa. Et viime vuonna meillä taisi olla 4 henkilöä satamassa töissä, ja nyt tämän uuden etapin myötä niin varmasti satamassa tulee olemaan noin 9-10 henkilöä töissä, eli myös palvelukapasiteetti kasvaa ihan merkittävästi. Siirrytään seuraavaan. Sitten toinen juttu, mikä liittyy tähän Taalin tehtaaseen ja paikkaan yleensä, niin mulla on käytetty paljon resursseja ja aikaa myös niin kuin yhteistyön tekemiseen sekä kylässä ja muiden kyläyhteisön kanssa ja muiden toimijoiden kanssa työ kylässä. Eli me ei pelkästään kehitä omaa sataa, vaan on pyritty kehittää koko tätä kylää. 3 vuotta sitten, kun perustettiin tämä DB Marina, niin me aloitettiin myös tämmöinen virkistysprojekti tämän kylän virkistämiseksi. Ja tavoitteena oli nimenomaan sen tehtaan konkurssi, eli saada Taalin tehtaalle uutta elämää. Ja mukana tässä projektissa oli, oikeastaan saatiin mukaan merkittävä määrä ihmisiä, pitkälti 100. Meillä oli mukana henkilöitä oikeastaan kaikista sektoreista. Meillä oli mukana kunnalta resursseja henkilöitä. Meillä oli vakituisia asukkaita, vapaa-ajan asukkaita, veneilijöitä, eri yhdistyksiä. Eli tietyllä tavalla voi ajatella, että kaikki ne osapuolet, jotka Taalin tehtaalla toimii, niin oli mukana tässä projektissa. Ja tämä projekti itse asiassa ihan kuin ensimmäinen vaihe päättyi viime syksynä, ja sen jälkeen sitten päätettiin sitä vielä niin jatkaa siitä. Muutamia esimerkkejä, mitä tämän projektin ympäriltä Taalin tehtaalle syntyi, niin syntyi luontopolku, syntyi opasteita kyllä. Meillä on infopiste, turistiinfo ja pari kappaletta uusia palveluita, esimerkiksi kiertoajelu sekä kylällä että sitten Vesitse lähialueella. Ja erityisesti niin kuin viime vuoden ja nyt seuraavan vuoden aikana niin tulee keskittyä paljon myös viestintää siitä, että mitä Taalin tehtaalta löytyy ja millainen paikka tämä tänä päivänä on. Et nyt esimerkiksi viimeiset 2 vuotta, ei tänä vuonna tosin, niin ollaan oltu tuolla matkamessulla, niin kuin ei yksittäisinä yrityksinä, vaan Taalin tehtaan kylänä, ja siitä on tullut meille paljon positiivista palautetta ja saatu oikeastaan aika paljon uusia kävijöitä koko paikkaan. Sitten me tehdään yhteistyötä myös muiden toimijoiden kanssa ja niin kuin varmaan monella muullakin yrityksellä, niin erinäköisiä paikkoja, mihin tukea haetaan ja pyydetään, niin aina vaikea on sitten arvioida vähän, että mihin sitä tukea antaa, niin me ollaan tehty sellainen periaatepäätös, että me valikoidaan muutama kohde ja pyritään sitten ohjaamaan meidän sekä rahallinen että työpanostuki niin muutamaan paikkaan. Ja ne paikat, mihin me tukea ohjataan, niin on PSS ja meripelastajat ja paikalliset meripartiolaiset ja sitten niin kuin totesin, niin koko tämän kyläyhteisön kehittämiseen. Ne on meidän tärkeimmät yhteistyökumppanit. No, meripelastus luonnollisesti venesatamana niin on ihan lähellä sydäntä ja heille me tarjotaan kotisatama ja veneiden säilytys ja kerhotilat ja Kemiosaaren venepelastajat saa itse asiassa viime kesänä uuden hienon veneen, niin palvelee sitten hyvin tämän Saaristomeren alueen veneilijöitä kesällä, jos pulmia veneen kanssa ilmenee. Kunta on myös meille tosi tärkeä yhteistyökumppani, koska kunnalla on iso vaikutus siihen, että miten koko alueen infraa pystytään kehittämään. Ja me ollaan käyty paljon keskustelua siitä, että miltä tämä satama näyttää. Ja tämä vierassataman kehityshanke on itse asiassa kunnan vetämä projekti, että siihen on saatu EU-tukea ja kunta on hankkinut siihen EU-tukea ja tämä kunta sen rakentaa. Ja me ollaan rakennettu sitten itse tämä kotisatamapuoli, mutta me pyöritetään kunnalle tätä vierassatamaa, eli toimitaan sitten sekä täällä kotisatamassa että vierassatamassa, mutta infrastruktuuri tulee kunnalta.
siinä vaiheessa, kun tämä vierassatama projektia tehtiin ja suunniteltiin, niin oikeastaan me suunniteltiin molemmat satamat yhdessä ja laitettiin ne toimimaan parhaan mahdollisella tavalla yhteen. Ja ensimmäisistä versioista, jos katsotaan vaikka kotisatamasuunnitelmaa ja vierassatamasuunnitelmaa, niin 1+1 ei todellakaan ollut 2, vaan ehkä 1,5. Ja nyt kun me katsotaan sitä jälkikäteen, niin kun nämä suunnitelmat on hyvin, hyvin saatettu yhteen, niin voi sanoa, että 1+1 on varmasti 3 tai enemmän. Eli siinä mielessä se kunta on meille ollut todella tärkeä yhteistyökumppani ja Kemiösaaren kunnalta on saatu hyvää tukea ja näkemystä ja keskustelua siitä, että mihin tätä koko paikkaa kehitetään ja siltä osin meille tärkeää. Sitten seuraavaan. Yksi laite taisi putoa paikasta matkasta pois, ei se mitään, mä kerron lyhyesti vielä sen, eli taalinteräs paikkana vielä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että monessa satamassa niin etäisyydet erinäköisiin palveluihin on kohtuullisen pitkä, ja taisin viime venenessulla pistää vedonlyöntiä pystyä, että kertokaa paikka, mistä löytyy yhtä läheltä kaikki ne palvelut, joita täältä löytyy kiveheiton päässä. Tietenkin kiveä pitää heittää vähän pidemmälle kuin 50 metriä, mutta parin 300 metrin päästä niin löytyy pankkiautomaatit, posti, apteekki, ruokakaupat, useampi ravintola, venetarvikeliike, telakka, elokuvateatteri, koirapuisto, bussiyhteydet, Turku, Helsinki, Tampere ja itse asiassa paljon muuta. Eli siinä on hyvä haaste heittää mulle takaisin paikka, josta näin pieneltä alueelta löytyy kaikki palvelut. Ja meille tietenkin se on hyvä mahdollisuus sitten kehittää tätä infrastruktuuria paikkaa eteenpäin, koska yleiset veneilijä ja turistien tarjoamat palvelut on itse asiassa jo olemassa täällä. Siinä oli ne asiat, mitä minulla oli tarkoitus kertoa Taalin tehtävästä, niin kuin totesin, paljon Aijakin totesi aluksi, että paljon on muuttunut viimeisten vuosien aikana ja ensi kesäksi on tulossa taas paljon uusia juttuja ja varastossa on myös sitten seuraavillekin kesille uusia asioita ja uskotaan, että paikkana tämä on sellainen, että tässä on hyvä kehityspotentiaali, nähty selkeästi se, että veneily kehittyy ja mukaan tulee merkittävästi uusia veneilijöitä, että se on nähty myös niin kuin telakan puolella, että esimerkiksi veneilijät ostaa tänä päivänä paljon enemmän palveluita kuin aikaisemmin, tulee veneille ihmisiä, jotka ei ole veneillyt aikaisemmin ja heille esimerkiksi satamapalvelut ja telakkapalvelut on niin kuin entistä tärkeämpiä. Toinen juttu, mikä meillä on tärkeä, niin kuin totesin, että yksin ei pärjää, eli ainakin me ollaan huomattu se, että toimiminen tässä kyläyhteisössä ja kunnan kanssa ja paikallisten sidosryhmien kanssa on erittäin tärkeä, jotta asiat saadaan aikaiseksi ja uusia asioita syntymään. Mutta myös yhteistyö muiden satamien kanssa on tärkeää ja ehkä sellaista voisi tehdä vielä enemmänkin, koska kukaan veneilijä tuskin tulee niin kuin yhteen sataman pelkästään, vaan useimmiten se on enemmänkin verkostosatamia ja kun alueella on paljon hyviä toimivia satamia, se houkuttelee uusia veneilijöitä ja sitä kautta taas sit varmasti pystytään rakentamaan uusia palveluita. Tämä oli ne asiat, mitä minulla on tarkoitus kertoa tänään ja ihan mielellään vastaan kysymyksiä. Jos liikutte veneellä tai autolla, niin tervetuloa ensi kesä Taalin tehtaalla ja voi vastaa kysymyksiin tässä ja minulle voi lähettää myöhemmin vaikka sähköpostiin osoitteella sam@vbmarina.fi. Kiitos. Kiitoksia Sam. Hyvä kattava esitys oli tämä ja todella mielenkiintoinen kohdehan toi Taalin tehdas on ja täällä on tullut chattiin jo heti, että tuolla pitää vierailla tänä kesänä. Tervetuloa. Että hyvä markkinointipuheenvuoro. Jos joku uskaltaa, niin voi ihan livenäkin kysyä tai sitten voi sinne chattiin pistää, jos on joku kysymys. Mutta miten Sam, sä näet, kun oot siellä nyt muutaman vuoden touhunnut, niin nimenomaan toi viimeinen pointti, minkä sä nostit esille, se, että tekisi lähisatamien kanssa yhteistyötä, niin onko jotain sellaista viritteillä vai onko se vasta niin kuin ajatuksen asteella? Ja jos semmoista olisi, niin miten sä näkisit, että se olisi helpointa ja parasta toteuttaa? Mitä se voisi olla? Joo.
Siis on siitä on monet, vaikka joku lehtimies, kun jos me on kerrottu jostain uusista jutusta, niin moni kysyy, että no kuka teidän kilpailija ja miten nämä naapurisatamat, että kilpailu niiden kanssa, niin mä en oikeastaan en näe sitä ollenkaan sellaisena kilpailuna, vaan enemmänkin sitä, että mitä enemmän eri satamat kehittää lähialueella vaikka palveluita, niin se lisää koko alueen kiinnostusta ja se sitten ikään kuin tuo kaikille uusia kävijöitä ja se on sen takia se on varmasti tärkeää, että mitkä ne yhteistyömuodot sitten on, niin niistä on ehkä semmoisia, että monta kertaa mietitty sitä, että mitä ne voisi oikeasti olla, mutta ei oikeasti päästy niin kuin konkreettia siihen. Muutama sataman kanssa on heitelty, palloteltu asiaa ja ajatus on hyvä, mutta varsinainen konkreettia oikeastaan jäänyt vaiheeseen osittain, että meillä on ihan tarpeeksi tekemistä myös tässä omalla puolella, ehkä aika energia riittänyt siihen, mutta varmasti jatkossa niin pitäisi miettiä sellaisia asioita. Ja esimerkiksi mun mielestä tämä, mikä kulkee Koillisväylä nimellä, eli tuolta Matilde Daali, Bloomer Matilde Daali sieltä ympäri, niin minusta oiva esimerkki siitä, että saadaan tavallaan lisää kiinnostusta sinne ja tietoisuutta kasvamaan, että esimerkiksi Strömman kanava silta oikeasti aukeaa, sieltä pääsee purjeveneellä läpi, mitä harva itse asiassa tietää, niin ehkä se on, siinä on hyvä esimerkki sellaista yhteistyötä ja sellaista voisi varmasti tehdä sitten laajemminkin ja näitä saa muullakin Saaristomeren alueella. Kyllä, juuri näin. Ja veneilijäthän on aika liikkuvaa porukkaa ja halutaan mennä katsoa uusia paikkoja ja halutaan tehdä semmoisia järkeviä kierroksia, että se on varmaan yksi. Mä oon ollut tosi kauan tällä alalla, niin mä muistelen, että joskus 2000-luvun alussa tai 90-luvun lopulla on ollut tuolla niin kuin Iniön yläpuolella oli joitakin satamia, jotka keräsivät tämmöisiä niin kuin silloin leimoja johonkin passiin, että jos kävit kaikissa, niin sitten tarjottiin kahvikuppi tai jotain. Että onhan tämmöisiä niin kuin yritetty, mutta siinä on varmasti... Varmasti on niin semmoinen, mikä ehkä niitä on erinäköisiä palveluita, mistä löytyy niin tietoa satamista, mutta se on varmasti semmoinen vielä, että yksittäisissä satamissa on paljon erinäköistä palvelua, mutta välttämättä niiden niin mitään sellaista yhteistä paikkaa ei ole. Ja siinä on varmasti olla yksi semmoinen kehittämiskohde. Mä tiedän, että niitä on monennäköisiä asioita tai monennäköisiä oppoja tai muita olemassa, mutta... Esimerkiksi Stalin tehtaalla me huomattiin se, että kun tehtiin yksi kysely tuossa 4 vuotta sitten, niin asioita, mitä ihmiset kaipasivat, ne itse asiassa jo löytyi täältä, mutta niitä ei tiedetty, mikä ne on. Tai esimerkiksi, että jos mä tuun tänne elokuussa, mitkä paikat on auki tai mistä mitäkin löytyy, niin tuossa kyläprojektissa niin me rakennettiin silloin Stalin tehtaalle omat web-sivut, taaskuu.fi tai stalinterras.fi, jossa sitten löytyy erinäköiset palvelut, mitä täältä löytyy, että mitä ne on, milloin ne on auki ja mistä ne kartalta löytyy, niin ehkä siinä voisi olla yksi ajatus viedä tätä koko Saaristomeren aluetta esimerkiksi eteenpäin rakentamaan sen tyyppinen palvelu. Kyllä. Ja nimenomaan tämä, että mitä muuta löytyy, että usein satamat markkinoi vain sitä niiden omaa, mitä juuri siitä löytyy, kun kannattaisi varmaan kertoa, mitä siellä lähistöllä on myöskin nähtävää, kyllä, katsottavaa, koettavaa ja palveluja. Että juuri se teidän idea siitä, että koko kylää halutaan elvyttää, niin se on tosi hyvä. Samille on vielä tänne chattiin tullut kysymys, ja oikeastaan tämä on osoitettu koko foorumille. Miten me saataisiin tätä veneilysesonkia pidennettyä siitä 3 kuukaudesta tai 6 viikosta 3 kuukaudeksi, näin päin se menee. Tasoittaa sitä piikkiä. Mä voisin meidän puolesta vastata lyhyesti semmoisen, mitä me nyt tämän koronan ansiosta esimerkiksi on näkynyt selkeästi jo, että se on pidentynyt. Ja toinen juttu, mitä tässä tapahtuu varmasti niin kuin työn tekemisessä tapahtuu muutosta, että ihmiset on tottunut nyt tekemään enemmän etätöitä, etäisesti asioita. Ja osittain se liittyy koronaan, mutta mä uskon, että se on sellainen asia, joka itse asiassa tulee niin kuin jatkumaan. Ja nyt esimerkiksi vaikka tuon kotisataman suhteen, niin meillä on tullut kyselyitä, nyt jo, että mun on tarkoitus tehdä etätöitä sieltä, voiko siellä satamassa olla yötä, voiko siellä olla useamman päivän peräkkäin. Ja viime kesänäkin meillä on ihmisiä, jotka oli tässä satamassa viikon verran, teki töitä tässä viikon ja lähti viikon lopuksi vesille, kun perhe tuli paikalle. Ja silloin tietenkin tämmöinen, joka esimerkiksi tekee veneltä käsi etätöitä, niin asettaa satamallekin vähän erilaisia vaatimuksia, että pitää löytyä tehokas langaton verkkoyhteys, pitää olla muita palveluita olemassa, ravintola- tai ruokapalveluita tai muita sellaisia.
ja siinä voi olla yksi niin kuin hyvä lisä, millä se ikään kuin se kausi niin kuin jatkuu, ja niin kuin meille esimerkiksi on näkynyt selkeästi pääkaupunkiseudulta, ihmiset on siirtänyt veneitä tänne suuntaan, kun tavallaan siellä veneily on jäänyt vähän vääsemmäksi, niin silloin se johtaa sitten siihen, että ne veneilijät, jotka normaalisti on aikaisemmin käynyt vaikka saarista tässä Kemiosaaren ympäristössä kesäloman aikana, niin ne on täällä sitten myös niin kuin syksyllä ja keväällä. Ja muutamasta satamasta, missä mä itse liikuin, niin oli ne, joku satama pitää tässä sanoakin jopa, että he on nähnyt sen, että nyt kun sinne meidän satamaan on tullut lisää näitä ihmisiä, jotka on tuonut veneensä tänne, niin on näkynyt enemmän niin kuin ihmisiä myös niin kuin syksyn aikana. Et siinä on varmasti niin kuin yksi keino, millä voi tehdä, mutta ne on varmasti kaikki tärkeitä asioita, koska kausi on kuitenkin kohtuullisen lyhyt ja yritystoiminnan pyörittäminen muutaman kuukauden takia ei ole ihan helppoa. Kyllä. Ihan semmoinen käytännön kysymys vielä tähän loppuun. Täällä on muitakin hyviä kysymyksiä, mutta nyt ei taideta ehtiä. Katsotaan, jos vaikka tämän tilaisuuden lopuksi vielä voitaisiin mennä niihin, mutta täällä on ihan käytännön, että jos on syväys 3 metriä ja pituus 30 metriä, niin löytyykö laituripaikka? Joo, löytyy paikka. Että meillä on tuonne alavaimitin ulkopuolella, taitaa mennä 60 metrin ja 6 metriä syvää, että siihen saakka riittää. Että kyllä semmoinen paikka siihen saakka pääsee. Isolle veneelle tietenkin aina niin kannattaa soittaa etukäteen, niin voidaan varmistaa sitten, että löydetään sopiva paikka. Aivan. Hienoa. Kiitos tästä, ja Samin yhteystiedot löytyy DB Marinan sivuilta, jos teillä on lisää kysyttävää. Hyvä, kiitos. Hienoa, kiitos kovasti. No niin, ja Teija avasi jo kameransa ihan oikeaan hetkeen, ja hienoa, että olet päässyt mukaan tähän meidän seminaariin, ja varmasti tämä etäosallistuminen osaltaan edesauttoi sitä, ja on tosi upeaa päästä sun mukana nyt vähän tutustumaan tankkarin legendaariseen Majakkasaareen, ja kerro ihmeessä lisää itsestäsi ja tankkarin Majakkasaaresta, ole hyvä. Kiitoksia oikein paljon. Mahtavaa, että me päästiin mukaan tähän ja saadaan näitä Perämeren kohteitakin. Ja Roope Botniahan on meillä tuttu kaveri täällä Kokkolassakin päin. Elikkä Teija Pietilä on mun nimi ja mä oon Kokkolan matkailun toimitusjohtaja. Ja siinä roolissa pääsin sitten kertomaan tankkarista enempi teille. En tiedä, kuinka moni veneilijä on täällä Perämerellä asti käynyt, mutta jos ette ole käynyt, niin tankkaran sijaitsee 15 kilometriä Kokkolasta sitten ulospäin. Ja tankkarilla on tosi pitkä historia, ja mä ajattelinkin, että mä lähden avaamaan vähän, että siihen tankkarin sieluun pääsee kiinni, niin meidän on pakko käydä vähän historian opintoja välillä. Ja edelliseen puheenvuoroon viitaten voin sanoa, että meiltä ei kyllä löydy sitä pankkiautomaattia eikä koirapuistoa, mutta meiltä löytyy merikotkia ja lampaita kyllä laiduntamassa. Voidaan ottaa seuraava kuva. Kiitos. Elikkä täällä alueellahan on maankuhaamista tosi paljon, ja tämä tankkarkin on noussut 1200-luvulla merestä ja vähitellen kasvanut, että noin 0,5 senttiä joka vuosi tankkar edelleen kasvaa, niin kuin muutkin saaret täällä, että maa-ala kerrassaan lisääntyy. Alun perin, kuka tämän kivikkoisen karin löysi tuolta, niin oli hylkeenpyyntäjät. Täällä on pitkät perinteet hylkeenpyynnille, ja hylkeenpyyntäjät oli ne ensimmäiset, jotka rupesivat käyttämään tätä sitten tukikohtana, ja sen jälkeen toki kalastajat. Kokkola on suuri satamakaupunki ollut aina tervakaupunkina aikoinaan, ja silloin sitten rupesi tänne olemaan tarvetta saada merimerkkejä ja muuta, ja siitä lähti sitten sekä majakka että luotsilaitos kehittymään. Aika hyvissä ajoin huomattiin, että täällä pienellä saadalla rupesi olemaan paljonkin porukkaa, ja Ruotsin vallan aikana, kun oltiin, niin silloin Ruotsin kuninkaallisella käskyllä tänne tuli sitten satamajärjestys 1700-luvun alussa. Ja tankkar on yksi niitä kohtia, jossa tämä vanhan vallan aikainen satamajärjestys on edelleen voimassa. Eli tätä tankkarin saarta edelleenkin hallitsee satamavouti, ja voudin alaisuudessa toimii sitten karitoimikunta. Karitoimikunta kokoontuu säännöllisesti, ja yleinen kokous on aina sitten joka heinäkuun viimeinen sunnuntai täällä tankkarin saaressa. Hyvin perinteisen menoin tämä karitoimikunta edelleen sitten päättää saaren asioista.
Toki me ollaan saaren satamajärjestystä muutettu. Alkuperäisessä satamajärjestyksessä oli hyvinkin tiukkoja ohjeita kalastajille ja keroilusta ja kallioilla juopumisesta. Joutui muutamalla silakkatynnyrillä maksamaan, että näistä me ei enää sentään rankaista, mutta yritetään noudattaa sitä pitkää perinnettä siellä saaressa ja sitä rauhaa kaikille kävijöille tuolla. Ja mikä on sen satamajärjestyksen päätarkoitus tällä hetkellä, niin se on turvata ne arvot, mitä sillä saarella on sitten tulevillekin sukupolville. Tämä saari myös aika varhaisessa vaiheessa jakautui, vaikka se on pieni saari. Tämä valtio on hallinnut pitkään saaren pohjoispuolta, johtuen juuri siitä, koska siellä on majakka ja sitten luotsilaitos, ja ne on Metsähallituksen hallinnoimassa tällä hetkellä sitten tuo saaren pohjoispuoli, ja Kokkolan kaupunki sitten hallinnoi tätä saaren eteläpuolta. Eli kaksi maanomistajaa sitten tällä saarella virallisesti on. Vesialueet kuuluu itse asiassa edelleen läheiselle öijen kalastajakunnalle. Ja jotta nämä saariarvot saataisiin säilytettyä ja pidettyä, niin meillä on tällä hetkellä itse asiassa menossa kaavoitus tämän saaren kohdalta. Tällä saarella on 22 loma-asuntoa. Nykyään nämä loma-asunnot on vapaasti myynnissä, mutta hyvin pitkän aikaa nämä osa näistä loma-asunnoista siirtyy sitten luotsien jälkeläiselle ja oli tuota sitten hyvinkin tiukasti säännökseltä, mutta nykyään on siellä myös sukupolvenvaihdosta menossa näissä loma-asunnoissa ja ihmisten tarpeet, halut loma-asuntojen kohdalta muuttuu saariolosuhteissa. Nykypäivään vieminen ei ole kovin helppoa ja on tullut sitten tarpeen kaavoittaa tätä, että voidaan tätä rakennuskulttuuria täällä vielä paremmin suojella. Ja tässä on tämä, sanotaanko, tankkar minun silmin, joka siellä on aktiivisena toimijana. Pieni saari, ei ole tuota kilometriäkään halkaisia tankkarin saarella, mutta meillä on todella paljon siellä toimijoita. Aloitetaan tuolta ehkä tärkeimmästä, niin koko tankkar on suojeltu alue, kuuluu luodon Natura 2000 alueeseen, harvinaisia luontoarvoja siellä. Saarella toimii myös hyvin aktiivinen lintuasema. Siellä on tavattu jopa 260 eri lintulajia. Merikotka on Kokkolan tuota oma lintu ja niitä on muun muassa hyvin paljon ja niitä ja toki muitakin lintuja rengastetaan täällä hyvin ahkerasti. Vaikka tämä on karu saari, luonto on täällä nimenomaan sen maankohallisen myötä erittäinkin harvinaista ja täällä on tavattu jopa 180 eri kasvilajia. Ja tämä on myös tälle ulkosaaristolle erittäin epätyypillistä, joten erittäin harvinainen on tämä luonto ja tätä pyritään kyllä vaalimaan ja sen takia muun muassa vain pitkospuilla kulkeminen on siellä sallittua. Museovirasto, tämä koko Tankkarin saari on valtakunnallisesti merkittävää kulttuuriympäristöä, niin kutsuttu RKY-aluetta, eli Museovirasto on myös hyvin tarkkaan sitten merkinnyt, miten näitä rakennuksia täällä vaalitaan, hoidetaan, kunnostetaan ja pidetään sitten entisessä kunnossa. Metsähallituksen jo tuossa mainitsinkin isona maanomistajana. Metsähallituksella on myös entisen majakkayhdyskunnan rakennukset Metsähallituksen omistuksessa. Majakka on rakennettu 1889, se on edelleen käytössä. Sähköistämisen myötä, siitä on tullut itse asiassa edelleenkin minun tietojen mukaan, se on Suomen valovoimaisin majakka. Sen kanta on yli 50 kilometriä. Jos joku tietää valovoimaisemman majakan, niin laittakaa ilman muuta heti chattiin, niin mä korjaan omat tietoni, mutta näin olen oppinut. Ja se on väylän hallinnoima majakka sitten. KH Rellunnin museo, paikallismuseolla on siellä toimintaa, niin kuin sanoin, hylkeenpyynnillä pitkät perinteet, ja siellä on hylkeenpyyntimuseo ja myös vanha hylkeenpyyntialus. 1900-luvun alusta on nämä, jolloin hylkeenpyynti oli tuota vielä isossa voimissa tällä alueella, ja edelleenkin kevät-talvella kyllä pyydetään hylkeitä jonkun verran Kokkola-vesialueella. Kokkolan kaupunki hyvin aktiivisena toimijana omistaa tosiaan nämä maa-alueet ja puhutaan kohta satamasta tarkemmin, niin satama on myös sitten kaupungin hallinnoima. Ympäristöministeriön logon laitoin tänne, koska viime vuonna Kokkola perustettiin kansallinen kaupunkipuisto.
Kokkolan kansallinen kaupunkipuisto on Suomen isoin kaupunkipuisto, 20 000 hehtaaria, ja siitä on hyvin suuri osa merialuetta. Kaupunkipuistossahan se jatkuvuus on erittäin tärkeää, ja tämä Kokkolan kaupunkipuisto on täältä vanhasta kaupunkikeskustasta, Merenkulun keskustasta, jatkuu sitten saaristoa pitkin tänne Tankkarin saareen asti. Eli nyt tämä on sitten osa siitäkin puistoa. Yrittäjäpohjalta toimii täällä kesäkahvila, ravintola, eli yrittäjäperhe pitää sitä. Tankkarissa on ollut kirkko. Mainitsinkin jo, että satamijärjestyksellä pyrittiin vähän järjestämään tätä kalastajien osin holtitonta käyttäytymistä, ja siihen aikaan oli tietenkin hyvinkin siveellistä käydä kirkossa, mutta nähtiin sentään se kohtuuttomaksi, että nämä kalastajat olisivat viikoittain käyneet 20 kilometrin päässä mantereella kirkossa, ja niinpä tänne 1700-luvulla rakennettiin kaunis puukirkko. Edelleen se kirkko on siellä, ja se on todella suosittu vihkikirkko kesäaikaan. Luotsilaitos on toiminut saarella pitkään. 2014 Finnpilot siirsi heidän pääkohteen mantereen puolelle. Toimii Yksipihlajassa tällä hetkellä, mutta edelleen varsinkin talviaikaan luotsit käyttävät Tankkarin saata ja asemaa yöpymiseen, vaikka pääkohta mantereen puolella onkin. PSS luonnollisesti, Roope käy meitä säännöllisesti sitten tarkastamassa tuolla saaressa, ja mitä muita kohteita meillä täällä on, niin täällä on Ilmatieteen laitoksen sääasema toki, ja sitten myös erinäisiä puhelinmastoja, kun ollaan se ulkoisin kohde tästä kohtaa, niin täällä luonnollisesti on sitten paljon tämän tyylistä tekniikkaa myös. Eikä se tosiaankaan pääse missään vaiheessa unohtamaan niitä 22 mökkiläistä, jotka sitten viettävät näitä kesäkausia täällä. Vakituista asutusta Tankkarin saarella ei ole. Voidaan mennä seuraavaan dia. Ja varmaankin se pääsyy, miksi minä olen tässä äänessä, niin me Kokkolan matkailussa me ylläpidetään reittiliikennettä Tankkarin saareen. Tässä on meidän rakas Jennylaiva. Jennylaiva on kohta 20 vuotta kuljettanut ihmisiä sinne saareen, ja pienemmällä aluksella 96 ollaan aloitettu reittiliikenne Kokkolasta Tankkariin, ja me ollaan tästä todella ylpeitä, että meillä on täällä Perämerellä reittiliikennettä ulkosaaristoon, ja voidaan viedä kuka tahansa sinne, ja meillä on näin saavutettava hieno majakka kokonaisuus tuolla. Jenni on aika iso alus, ottaa 177 matkustajaa. Ja kesäkaudella kysyntää kyllä on, että tämä on ihan hyvin löydetty niin paikallista kuin matkailijoidenkin ruosteella. Mitä muuta me tehdään siellä saaressa? No, me hallinnoidaan ja organisoidaan näitä kaikkia toimijoita toki sitten aktiivisina toimijoina, ja me myös ylläpidetään siellä majoitusta. Normivuosina meillä on siellä reilu 30 petipaikkaa. Meillä on majoitustilaa muun muassa tässä luotseilta jääneessä vanhassa luotsiasemassa, majakkamestareiden rakennuksessa. Nämä ovat rakennettu silloin majakan rakennuksen yhteydessä 1800-luvulla, että mahtavia rakennuksia, jotka ovat tällä hetkellä kunnostustöiden alla, ja saadaan niistä toivottavasti entistä ehompia sitten ja majoituskäyttöön, jos ei tälle kesälle, niin seuraavalle kesälle sitten. Ja myös yksi näistä sataman vanhoista kalamajoista on sitten vierasmajana ja vuokrattavana. Voidaan mennä seuraava. Sitten itse satamasta muutamalla sanalla. Satama on tässä alun perin luonnon satama, jota ollaan sitten valtion toimesta laajennettu viranomaissatamaksi myös. Ja täällä on edelleen viranomaislaituri, jotta luotseilla on täällä paikkansa. Vierasvenesatamassa, joka näkyy tuossa vasemmalla puolen, niin meillä on 15 venepaikkaa, 7 sähköllistä paikkaa. 22 paikkaa, jotka on sitten mökkiläisille. Hyvässä yhteistyössä, jos saarelaiset itse eivät ole paikalla, niin toki sitten nämä paikat on sitten vierailijoiden käytössä. Ja kyllä kesähelteillä niin ruuhkaa saaressa on. Sopu sijaa antaa luonnollisesti. Koronakesä oli meillekin vallan hyvä kesä, ja meillä oli kokonaisuudessaan saaressa kävijöitä noin 15 000 kesän aikana. Näistä reilu 5000 kulki Jennin kyytillä reittiliikenteessä, mutta suurin osa siis oli vapaa-ajan veneilijöitä.
Kokkolassahan on muutenkin ja tällä seudulla laaja saaristo, niin paljon paikallisveneilijöitä, mutta myös tuota pitkän matkan veneilijöitä. Ja tuossa aiemmin keskusteltiin, että kuka se pahin kilpailija on, niin meillä ehkä se kilpailija menee tuonne länsinaapurin puoleen, että mennään aika paljon Ruotsin puolelle sitten, ja siellähän on hyvät satamapalvelut ja käydään ehkä meillä pistäytymässä matkan varrella, mutta kun sinne Ruotsiin ei ehkä viime vuonna uskallettu samalla lailla mennä, niin sitten huomattiin ihan selvä muutos, että monet viipyivät todella paljon pitempään sitten tankkarissa. Lisätarpeelle venepaikoille on kova. Tällä hetkellä kaupunki miettii, voitaisiko puomittaa osa näistä laitureista, mitä voitaisiin tehdä, että saataisiin lisää venepaikkoja. Ja toki kun tämä on perinteinen vanha satama, niin kyllähän nämä nykyajan aluksetkin ovat kasvaneet aika paljon niistä hylkeenpyyntialuksista, eli se alusten koko on meille kyllä haaste tässä vanhassa piirissä. Syvyys on 3 metriä koko satamassa, että isot alukset sen puoleen kyllä meille mahtuu. Tuossa vasemmassa reunassa näkyy huoltorakennus. Meillä ei ole tankkarissa, ei ole polttoainepistettä, eikä ole septitankkia, että nämä on hoidettu sitten mantereen puolelta myös näiden ympäristöarvojen vuoksi, jotka täällä on, niin ei ole sitten polttoainejakelua tänne tuota mahdollista saada. Niin huoltorakennus, jossa on sitten käymälät ja kierrätyspisteet, jotka TSS on sitten hoitanut. Vasemmalla puolen myös näkyy Saaren kahvila. Meillä on aivan mahtava yrittäjäperhe siinä 10 kesää. Ovat 4 hengen voimin sitten pyörittäneet Saaren kahvilaa, olleet satamavahtina ja myös sitten auttaneet siivous- ja muissa hommissa sitten majoitustilojen osalta. Varsinaisia saaren monitaitureita ja monennäköistä toimenkuvaa heillä siinä, että ollaan oltu todella onnekkaita, että ollaan löydetty hyvä toimija sitten saareen ylläpitämään tätä. Mitä muuta palvelua tuossa satama-alueella on, niin on grillikatos. Tästäkin kuvasta voitte arvata, että tämä saari on varsin tuliarkaa, erittäin kuiva saari ulkosaaristossa, harvoin kesälläkään sataa. Kutsutaan tätä välillä ruutitynnyriksikin, niin ollaan erityisen tarkkoja siitä, että tupakointi, puhumatkaan grillauksesta, niin sallitaan vaan tuossa ihan rakennetulla satama-alueella. Sauna löytyy myös siitä samalta alueelta sitten. Vesijohtoa saareen ei tule. Merikaapeli kyllä sähkön osalta on vedetty sinne jo majakan takia kauan aikaa sitten, mutta käänteisosmoosilaitteella puhdistetaan saaressa vettä. Sitä ei tällä hetkellä ole yleiseen jakoon, eli riittää majoittujille luotsiasemarakennuksessa ja sitten saaren kahvilassa. Mutta tätä tutkitaan parhaillaan, että pystyisikö lisäämään sitä uudemmalla koneistoksella ja kapasiteetilla, että me saataisiin tänne lisää puhdasta vettä sitten myös veneilijöiden ja toki myös saarelaisten tarpeisiin. Tässä oli näitä satama-uutisia. Voidaan katsoa vielä seuraava kuva. Kuvan kaunis saarihan tämä on. Ja vähän sitä taustaa tosiaan, että mitä näiden kauniiden rakennusten taustalla on. Ja tässä on löytynyt tähän kuvauskohtaan aika, jolloin ei ole ollut veneitä. Näitäkin siellä aina välillä on, ja nämä on toki monen mielestä ne parhaimmat ajat, kun sinne pääsee. Ja tämän ovat myös huomanneet täällä paikallisesti tämä kevyemmällä kalustolla liikkuja, että on ollut ilo huomata, miten paljon tankkarin on tullut meloja, ja myös vesiskoottereilla tulijoita viime vuosina, että tämä kevyt kalusto on ilman muuta kyllä lisääntynyt, että hienosti myös se on sitten löytänyt tiensä, ja nauttimaan tuosta saaresta, ja kauden pidentyminen on huomattu meille myös erittäin selkeästi, ja syysloma-aikoja kysyttiin viime vuonna todella paljon, ja nyt sitten pähkäänäänkin, että miten tänä vuonna, että saataisinko me pidennettyä kautta jopa sinne syyslomaan asti, että merisaaristossa on tosi kaunis sitten vielä syksyllä, ja toki myös valokuvaajat on meillä aika iso kohderyhmä, ja majakan valo luonnollisesti näkyy paremmin sitten niinä pimeinä syystunteina kuin sitten keskikesän valossa, että se on myös yksi syy, miksi me ollaan aika suosittu kohde myös sitten syksyllä. Kiitoksia. Kiitos Teija.
oli kyllä niin ihanan näköistä, ja itse asiassa mun täytyy tunnustaa, että tässä sun esityksen aikana, niin kun mulla on muuta puuhaa, niin tässä on henkilökunta näköjään jo päättänyt, että me tehdään retki sinne Tankkarin saarille ihan lähiaikoina. Tervetuloa! Tämmöinen päätös, kokevat suurta vääryyttä, kun vain pieni osa on päässyt siellä käymään, mutta tosi upealta näytti, ja varmasti vaikea toimintaympäristö ja haasteellinen kuitenkin nimenomaan tuon luonnon ja sen niin kuin erityislaatuisuuden takia. Käsittääkseni kävijämäärät on kuitenkin, tai niin kuin kerroitkin, niin ne on aika suuria, että varmasti se on myös työläs, mutta varmasti myös vetovoimainen. Että. Todella mielenkiintoinen esitys. Suuret kiitokset sulle, Teija, että tulit mukaan ja käytit aikaa tähän. Tämä varmastikin tästäkin porukasta löytyy sitten ensi kesänä ja tulevina kesinä niitä kävijöitä sinne Tankkariin. Kiitoksia. Chatissakään ei ilmeisesti ollut kysymyksiä, niin sitten me vaan jatkamme ohjelmassa eteenpäin ja annetaan puheenvuoro meidän Katriina Murrolle, joka on meidän Merenrannikon toimintojen aluepäällikkö ja myöskin vetää meidän Roope-satama-ohjelmaa. Ja ole hyvä, Katriina. Kiitoksia. On ollut kyllä tosi ilo seurata näitä mahtavia satama-esittelyjä ja paljon olen katsonut niitä niin sanotusti Roope-satama silmällä, eli toivottavasti saadaan mukaan uusia Roope-satamia myös tätä kautta. Ja DP Marinahan on jo Roope-satama ja Samin esitystä katsoin, että oli kyllä niin hienoja esimerkkikuvia, joita mielelläni voisin ottaa itsellenikin oman esityksen, missä on hyviä esimerkkejä siitä, että mitä Roope-satama on. Mutta tosiaan mennään itse satama-ohjelmaan. Eli Roope-satama-ohjelma on vuonna 2010 perustettu ja oikeastaan ohjelma perustettiin tällaisen sisäisen kysynnän vuoksi, koska oltiin mukana kansainvälisessä ympäristöohjelmassa satamille ja sitä kautta sitten todettiin, että suomalaiset ja ehkä jopa pohjoismaiset satamat on niin erityyppisiä kuin Etelämeren satamat, että meille voisi olla ihan hyvä saada tällainen oma ympäristöohjelma, joka huomioisi sitten kaiken kokoisia satamia ja ottaisi nämä meidän erityispiirteet täällä pohjoisessa huomioon, muun muassa tämän lyhyen sesongin, mihin tässäkin on jo kertaalleen viitattu. Ja hyvin lähti ohjelma liikkeelle. Heti oli mukana varmaan 30 satamaa ja sitten nyt viime vuonna, kun oli Roope-satama-ohjelman 10. toimintavuosi, niin meillä oli 54 satamaa sekä järviltä että mereltä yhteensä mukana. Ohjelman maksu meillä on 120 € vuodessa, eli se on melko maltillinen verrattuna moniin muihin ympäristöohjelmamaksuihin. Ja 2 vuotta sitten meidät sertifioitiin mukaan Visit Finlandin Sustainable Travel Finland-ohjelmaan, joka sitten avaa ihan uusia koulutusmahdollisuuksia ja muita yrityksille, ketkä siihen lähtee mukaan. Ja siitä löytyy tosiaan lisätietoa tuolta Business Finlandin sivuilta. Saanko seuraavan dian? Ja niin kuin tuossa mainitsin, niin tosiaan Roope-satama-ohjelma on kaiken kokoisille satamille tarkoitettu. Eli voi olla muutamia vieraspaikkoja, voi olla muutamia kotisatamapaikkoja, mutta aina on mahdollisuus lähteä ohjelman mukaan. Aina on mahdollisuus kehittää satamaa eteenpäin ja miettiä näitä olennaisia ympäristöasioita, mitä me ensisijaisesti Roope-satama-ohjelmassa katsotaan. Ja tärkeä pointti tosiaan on näiden ympäristön huomioivien toimintatapojen ja ajatusmallien edistäminen ja ennen kaikkea myöskin veneilijöiden keskuudessa. Eli ei pelkästään se, että satamassa on asiat kunnossa, vaan myös toivotaan, että satama viestii veneilijöille näiden ympäristöasioiden ja ympäristön huomioivan veneilyn tärkeydestä. Seuraava. Tässä on nämä mun jokaiseen esitykseen tulevat Roope-sataman 3 kulmakiveä, pyhä kolminaisuus, eli turvallisuus, ympäristö ja palvelu. Ja tässä kohtaa me aina ajatellaan niin, että yhtä ei ole ilman toista eikä kolmatta. Eli jos satamassa on turvallisuusasiat huomioitu, niin mitä todennäköisemmin myös ympäristöasiat on kunnossa ja,
ja kun ne kaksi on kunnossa, niin varmasti siellä ymmärretään myös palvelun tärkeys. Seuraava. Näissä lokeroissa tuossa on hiukan avattu sitten, että mitä asioita mihinkin, minkäkin palluran sisälle liittyy, eli mitä kautta näitä roopesatamia me sitten katsotaan. Siellä on mainittu paljon erilaisia asioita. Se ei missään nimessä tarkoita sitä, että nämä kaikki pitäisi olla satamassa huomioitu, vaan on tietyt perusasiat, mitkä esimerkiksi hakemuksessa nyt tulee ilmi, mitkä pitää olla kunnossa. Ja nyt tehän, kun lakikin muuttuu, niin tiukempia säännöksiä tulee pelkästään jo lain puolesta näille satamille, mutta tuossa kun Villen esitystä kuuntelin, niin kyllä tuli mieleen, että onhan roopesatamilla jo nyt pitkälti monet sellaiset asiat, mitä tähän uuteen lakiin tai lakimuutoksen tulee, niin on jo kunnossa ja jopa paremminkin kuin mitä tullaan lakisääteisenä vaatimaan. Sitten jos mä saan seuraavan. Ja mitä satamilta sitten edellytetään? Eli ihan ensimmäinen asia on se, että löytyy ympäristövastaava tai henkilö, joka kantaa vastuun ympäristö- ja turvallisuusasioista. Ja tämä henkilö on sitten myös yhteyshenkilö roopestamo-ohjelman kanssa, eli hän on se, kenelle kaikki info tulee ja kuka sitten on meihin yhteydessä ja kehen meiltä ollaan sitten yhteydessä kaikissa näissä roopestamaan liittyvissä asioissa. Sitten erittäin tärkeää on tämä jätehuollon asianmukainen järjestäminen. Ja niin kuin tosiaan sanoin, niin totta kai lakisääteiset velvoitteet pitää täyttää, mutta lähtökohtana on se, että mennään pidemmälle ja ollaan ehkä jopa jo hiukan edelläkin sitä, mitä ei vielä ole osata edes välttämättä vaatia. Eli joissain roopestamissa meillä saattaa olla muovinkeräys, mikä on jo heti eteenpäin menemistä, ja biojätteen vastaanotto on kanssa nostanut päätään aika lailla. Jätevesien asianmukainen käsittely sisältää ennen kaikkea tietenkin septivedet, mutta nyt viime aikoina on noussut paljon esille myöskin harmaat vedet ja harmaan vesien käsittely, ja mennään niissä sitten tuossa jatkossa vähän, tai katsotaan kuvia, niin näytän vähän esimerkkejä, että miten niitä on hoidettu. Siisteys ja roskattomuus tarkoittaa sekä satama-alueen siisteyttä että myös sitten satama-altaan siisteyttä ja roskattomuutta. Turvallisuudesta huolehtimista, eli turvallisuus kattaa sekä henkilökunnan että sataman kävijöiden turvallisuuden, ja siihen kyllä niin kuin ihan sen itse sataman lisäksi niin kuuluu myöskin turvallinen sisääntulo ja kaikki se, mitä veneilijä sitten kokee ennen kuin jo tulee rantaan, eli laiturit ja sellaiset asiat, mitä satamainfraan kuuluu. Ja tiedottamista hakemuksessa määritellyistä asioista. Meillä on aika tarkkaankin kerrottu, että mitä esimerkiksi ilmoitustaululla mielellään saisi olla, jotta se mahdollisimman informatiivinen on niille sataman kävijöille. Ja mä useasti olen sanonut, että ilmoitustaulu voi olla yksi lisähenkilö. Eli kiireiseen kesäaikaan niin on ihan hyvä, jos ilmoitustaulu on ajan tasalla ja sitten sieltä löytyy tieto. Eli aina ei tarvitse olla satamahenkilökuntaa vetämässä hiasta. Ja jatkuvaa kehittymistä, eli satamassa varmasti löytyy aina jotain, minkä voisi tehdä vielä pikkasen paremmin kuin mitä aikaisemmin. Seuraava dia. Tässä on nyt esimerkkejä turvallisuudesta, eli tuossa keskimmäisessä kuvassa näkyy hyvin selkeästi nuo pelastustikkaat, pelastusrenkaat, siisti laituri, ei ole johtoja, ei ole vesiletkuja laiturilla, eli se on niin kuin yleisilmeltään siisti ja turvallinen. Oikeanpuolimmaisessa kuvassa hiukan huonosti näkyy ihan vasemmassa reunassa olevat tikkaat ja pelastusrengas, mutta mä otin tämän kuvan sen takia, että tässä näkyy tällainen hyvin tyypillinen tilanne satamalaitureista, joista on melko vaikea päästä ylös, jos tuonne sattuisi tipahtamaan. Eli on todella tärkeää, että tällaisissakin paikoissa esimerkiksi niin on pelastusvälineet saatavilla. Ja sitten ihan vasemmanpuolimmaisessa kuvassa on yksi ratkaisu. Nämä toimii sekä fendareina, nämä köydet tässä, että myös sitten tiettynä turvallisuustekijänä. Eli jos tuonne tipahtaa, niin tuosta kyllä sitten saa jo apua siihen pinnalla pysymiseen. Ja seuraava.
jätehuolto on erittäin tärkeä osa, ja niin kuin tuossa just sanoin, niin mielellään voi olla hiukan enemmänkin kuin mitä laki vaatii, eli lakisääteiset palvelut ja lisää siihen. Tässä esimerkiksi on lajittelu hyvin näkyvillä, on lasi ja metalli, mitä otetaan vastaan monessa paikassa, myös kartonki. Oikeanpuolimaisessa kuvassa on vaarallisten jätteiden vastaanotto ja hyvä esimerkki siitä, miten se on järjestetty siististi. Eli siellä on tosiaan siistit astiat, hyvä ohjeistus ja tuolta veneilijä varmasti oikein, tai jos haluaa toimia oikein, niin tuolla sen pystyy tekemään ja tuolta löytyy oikeat paikat vaarallisille jätteille. Ja jossa on seuraavan tien. No, tässä on sitten vasemmalla toisen tyyppinen esimerkki vaarallisten jätteiden vastaanotosta, eli näin sen ei kuuluisi olla. Ja keskimmäisessä kuvassa ja oikeanpuolimmaisessa kuvassa sitten taas tällaisia parempia esimerkkejä. Tietyissä paikoissa on kaupunkiympäristö, joka aiheuttaa sitten jollain lailla tai aiheuttaa ilkivaltaongelmaa, mikä tuossa vasemmanpuolimmaisessa kuvassa näkyy, ja se on tietty tosi ikävä asia. Mutta siitä aiheutuu myös sitten vaaraa käyttäjille. Sitten jossain seuraavan. Tässä oli näistä jätevesistä, eli septilaitteet tosiaan on tärkeä osa sataman palveluja tai sataman veneilijöille tarjoamia palveluja, mutta sitten oikeanpuolimmainen kuva ja keskimmäinen kuva kertoo myös muista palveluista, mitä voi olla ja mitkä nyt on noussut aika paljon esille, niin on tämä tiskipaikka. Eli veneilijät kysyy tiskipaikkoja, veneilijät haluaa käyttää tiskipaikkoja, ja jos se on hyvin järjestetty ja toimiva, niin uskon, että moni mieluummin tiskaa tiskipaikalla, josta vedet sitten johdetaan käsittelyyn, kuin se, että teki sitä tiskauksen omassa veneessään. Seuraava, kiitos. Ja siisteys ja roskattomuus, eli vasemmanpuolimmaisessa kuvassa on tuollaisia rannalla olevia pikkuroskiksia, jotka on hienosti maisemoitu tuonne kehikon sisälle. Ja oikeanpuolimmaisessa kuvassa on esimerkki just tällaisesta satama-altaan roskaisuudesta. Ja toikin ongelma olisi melko helposti hoidettavissa sillä, että olisi vain vaikka kottikärryt ja haavia. Siitä sitten roskat kerättäisiin pois, niin olisi vähemmän meriroskaa ja myöskin kävijöillä huomattavasti siistimmän näköistä. Seuraava dia, kiitos. Ja tässä oli tämä tiedottaminen, mistä puhuttiin, ja infotaulu, ilmoitustaulu, missä on hyvä olla tietyt asiat on Roope-satamissa pakollisia, eli turvallisuusohjeen järjestyssäännöt, yhteystiedot, mistä tavoittaa henkilö, jos vaikka saapuu ilta-aikaan tai jos tulee hätätilanne satamassa. Satama-alueen kartta, johon on merkitty sitten myöskin kaikki turvallisuusvälineet, ympäristöohje ja tietoa lähialueesta. Eli tuossa Samin puheenvuorossa oli just juttua näistä kylän elvyttämisestä. Ja mun mielestäni on hyvinkin hienoa, jos Roope-satama ottaa asiakseen kertoa lähialueen palveluista ja kertoa siitä, että mitä muuta sen sataman ulkopuolelta sitten löytyy, kun vähän lähtee liikkeelle. Ja sitten jos se on seuraavan. No mitä Roope-satamat sitten saa? Eli tukea toimintaan, apua, erityisesti näissä jätehuoltoa koskevissa asioissa. Tässä on taustalla PSSR:n osaaminen ja kokemus vuosien varrelta erilaisten satamien kanssa toimimisesta. Ja ajatuksena on just se, että kaikkia ei tarvitse keksiä itse, kaikkia ongelmia ei tarvitse ratkaista itse. Et meillä on tietämystä, kokemusta ja pyritään auttamaan oman osaamisemme piirissä. Ja nyt esimerkiksi tämän ympäristönsuojelulain myötä, niin näen paljon sellaisia kohtia, missä mä toivon, että me voidaan auttaa satamia ja voidaan olla mukana tukemassa tätä muutosta ja tosiaan sitä kautta sitten kohti roskattomampaa ja siistimpää satamatoimintaa. Roope-satamat saa lipun, eli Roope-lippu Salossa, niin kuin
Samin esityksessä hienosti näkyi, satamadiplomi lähetetään myös, ja sitten Rotestama voi käyttää kaikkia meidän mainontamateriaalia omassa mainonnassaan, eli kotisivuillaan, ja sitten jos osallistuu messuille tai muualle, niin voi toki kertoa, että on mukana tässä ympäristöohjelmassa. Ja Roope-satamilla on myös mahdollisuus myydä Roope-tuotteita satamissaan, eli PSR-Roope-tuotteet on tietyissä paikoissa myynnissä, mutta niitä ei ihan joka paikkaan saa myyntiin, eli Roope-satamat on siinäkin kohtaa sitten vähän etuasemassa, eli heillä on mahdollisuus saada niitä tuotevalikoimaansa. Tuosta vielä siitä infotaulusta, niin tosiaan jos tällaisia ympäristöohjeita ja pelastussuunnitelmaa ei ole itsellään saatavilla, niin siihenkin meiltä löytyy pohjat, eli ne voi muokata jokainen satama omaan käyttöönsä sopivaksi, että sekään ei ole sitten loppujen lopuksi mikään iso juttu. Tosiaan siellä oli kiitos ja kävi jo, kiitoksia, että sain kertoa Roope-satamista, ja tosiaan meidän kotisivulta löytyy lisää tietoa, muun yhteyttä ottamalla saa varmasti lisää tietoa, ja lämpimästi suosittelen lähtemään mukaan tähän meidän Roope-satamat-ohjelmaan. Mainiota, kiitoksia Katriina kovasti, ja onko kysymyksiä? On tullut ehkä lähinnä pohdintaa tästä, että tunnettaisiin jokainen se oma vastuu, kun tuolla vesillä liikutaan, että se sesonkin aika on niin kuin, se on kriittinen monelle, se on lyhyt, ja jotenkin se jollain tavalla meidät aina yllättää, ja silloin jätepisteet on tänne, ja tuntuu, että jätehuolto tökkii ja muuta, niin tämä on tietysti semmoinen asia, mihin toivotaan, että tosiaan se oma vastuu tunnettaisiin, että jos jossain selkeästi on niin kuin ongelmatilanne, ja usein siis ulkosaaristossa etenkin, kun toimitaan, niin ei voida ajatella, että se niin kuin jätteiden pois vieminen olisi jotenkin joka päiväistä tai se tapahtuisi koko ajan. Se on yleensä reititetty ja mietitetty ja mitoitettu, ja jokaisen tarvii silloin miettiä, että voinko jättää ne mahdollisesti jonnekin seuraavaan paikkaan tai muuten fiksusti toimia, että tämä on varmasti semmoista hyvää pohdintaa, ja mielellään tietysti autetaan nimenomaan Roope-satamia näissäkin asioissa mahdollisuuksien mukaan, että yksin ei jätettäisi, mutta ei se tietenkään ole merkki siitä, että olisi huonoa palvelua tai jotenkin se satama siihen syypää, vaan kyllä se helposti, me tiedetään kaikki, että jos jätepiste on täynnä ja se ensimmäinen pussi on siinä pisteen vieressä, niin siihen sitten niitä alkaa kertyä. Että tavallaan se ensimmäisen pussin jättäjän pitäisi jättää jättämättä, niin asia varmasti hoituisi paremmin. Näin sopiiko, tämä on. Joo, kerro vaan. Sopiiko, jos mä vaihdan hiukan hattua ja vastaan yhteen kysymykseen, mikä chatissa oli liittyen tuohon Villen esitykseen? Sopii erittäin hyvin. Selvä, kiitos. Eli siellä oli kysymys liittyen PSR:n ylläpitämien settien hallinnointiin ja operointiin nyt lakimuutoksen jälkeen. Ja tosiaan meidän septilaitteethan sijaitsee lähinnä sellaisissa paikoissa, missä ne täydentää jo olemassa olevaa verkostoa. Ja septilaitteet edelleen ovat meidän omia, ja me edelleen itse hoidetaan septilaitteita. Ja ne on edelleen kaikille avoimia, eli niihin ei ole tulossa tämän lain myötä yhtään mitään muutoksia. Eli kaikki säilyy niiden kannalta ennallaan. Hyvä. Nyt tuli sekin asia selväksi. Kiitos. Tämä päivä on ollut minusta tosi mielenkiintoinen. Olen itsekin herpaantumatta kuunnellut näitä asioita, jotka voisi ajatella, että olisi tuttuja, mutta on tullut paljon uusia vinkkeleitä ja uusia paikkoja ja hyviä ajatuksia. Ja kiitos teille, olette seuranneet tätä mukana uskollisesti tämän kaksituntisen. Ja jos et ollut ajatellut huomenna tulla mukaan, niin harkitse uudestaan, koska huomennakin on ihan huippumielenkiintoinen ohjelma, jota lunttaan tästä paperistani. Eli huomenna asiat pyörii pitkälti tämän
EU:n biosidiasetuksen ympärillä sen vaikutuksista käydään läpi pesupaikkoja, pesumahdollisuuksia ja pesuvesien käsittelyjä ja muuta. Varmasti tulee uusia ajatuksia, tulee ideoita ja erittäin tarpeellista infoa meille kaikille, jotka veneilyn kanssa ollaan tekemisissä. Samalla linkillä, jolla liityit tänään mukaan tähän webinaariin, niin voit tulla mukaan myös huomenna. Sen vaikeampaa mukaantulo ei ole, mutta tosiaan jos haluatte tietoa jälkeenpäin, mahdollisesti vastauksia kysymyksiin tai muuta, niin kannattaa käydä vain jättämässä sinne lyytiin ne omat yhteystiedot, niin saamme teidät kiinni. Suurkiitokset. Päätetään tämä seminaaripäivä tähän ja nähdään huomenna aamuna 10:00. Mukavaa päivän jatkoa teille kaikille.